Moi kaikki kuuntelijat ja katsojat. Tervetuloa taas uuteen FutuCastiin. Mun nimi on Isa Krautio ja mä oon teidän juontaja tänään. Mennään heti jaksoon. Meillä on äh, hyvä ohjelman ystävä täällä vieraana, Kerralimajuri EVP, äh, Pekka Toveri. Tervetuloa, terve. Mukava olla taas. Kiva, että tulit. Kolmas kerta kun täällä. täällä. Äh, ollaan puhuttu paljon Ukrainan sodasta äh, viime jaksoissa ja viimeksikin musta tuntuu, että me aloitettiin sillä, että me vähän paketoitiin sitä, mitä oli tapahtunut. Mä en muista tarkalleen, milloin sä viimeksi olit täällä. Siitä on muutama kuukausi, mutta suurin piirtein ne suurimmat tapahtumat, mitä sä muistat sen ja nyt tämän päivän välillä. Miten sä summaisit sen, että missä tilanteessa sodassa ollaan just nyt? Nyt on ajattu vähän tilanteeseen ja on odottava tunnelma, eli, eli – Silloin kun, kun, Ukraina otti aloitteen haltuun silloin heinäkuussa aloittamalla ne syvät, syvän vaikuttamisen sinne Venäjän, Venäjän selustaa, tuossa nyt tykistön niin että Venäjän tykistön käyttökyky romahti, ja, ja jota sitten seurasi syyskuussa se suur, suurhyökkäys tai vastahyökkäys siellä Har Harkovan kakkospuolella, missä Ukrainas valtas 12 000 alueita takaisin vähän yli viikossa. Ja sitten myöhemmin marraskuussa venäläiset joutuivat vetäytymään sieltä Niprojoen pohjoispuolelta Helsingin alueelta. Ja, sen jälkeen hän oli tuossa tota, vuoden vuodenvaihteen nyt aika hiljasta, mutta sitten venäläiset aloitti siellä Bakmutin suunnassa. Tai jatkoi niitä hyökkäyksiä, mitä ne oli tehnyt, tehnyt, siinä vaiheessa melkein puoli vuotta, mutta nyt isommalla voimalla. Nimenomaan nämä Wagnerin joukot oli siinä, siinä tota, pääosassa, eli niitä vankiloista rekrytoituja vankeja heitettiin sinne tulee kuolemaan niin massamaisesti lähes. lähes. Ja tota, pikkuhiljaa sitten saatiin murrettua sitä valattua aluetta keskimäärin 100 metriä päivässä, että ei mitään salma salmasotaa. Ja nyt näyttää siltä, että siellä Wagnerin porukat pystyvät ottamaan sen Bakmutin kaupungin pohjois- ja eteläpuolella vähän alueita haltuun. Nyt ne on käytetty loppuun, niitä ollaan sieltä irrottamasta. Siellä tulee Venäjän, Venäjän asevoimien joukkoja, lähinnä maahanlaskujoukkoja – ryhmitetään sinne, sinne, jotka on nyt ollut, ollut niin kuin levossa ja, ja, huolettavana. Ja ilmeisesti Venäjä tulee jatkamaan sitä hyökkäystä siellä Bakhmutin suunnassa. Ja, ja todennäköisesti nyt, kun, kun, kaikki tiedetään, että Ukraina on saamassa lisää materiaaliapua lännestä, ja nimenomaan panssarivaunuja, ja panssarityttöä, niin Venäjällä on vähän kiire hyökätä, ää, ottaa se Donbassin haltu, eli Oblast, nää, nää Luhanskin – ne Donetskin oblastien loppuosat, mitkä on vielä ukrainaisten hallussa, niin niitä ne pyrkii ottaa haltuun. Ja, ja, tekemään tämä ennen kuin kesällä joskus Ukraina on sitten taas vahvempi ja vastahyökkäyskykyisempi. Joten tässä on paljon onnisteltu, että tässä helmin maaliskuun aikana mä näistä tekin sitten suurhyökkäyksen. Että se olisi kyllä suurhyökkäys, joka toteutetaan etupäässä jalkaväellä. Että heillä on mittava pula raskasta kalustosta. Sitä on menetetty niin paljon ja korvaavaa kalustoa ei vielä saatu ja korvaava kalusto on vanhempaa kalustoa. Mm. Niin se on sitten vaikea, mutta sitä heillä riittää. Joo, mä oon kuullut semmoista kliseet, kliseetä nyt jossain Twitterissä ja ympäri nettiä, että, että tämä tyypillisesti menee näin, kun Venäjä soti. Eka mokataan eka vuosi ja sitten heitetään ukkoja mm. ongelmaan ja kunnes se toivottavasti ratka, ratkeaa se ongelma niin näyttääkö se, että tämä sama kaava saattaa toistua? Tai onko tämä edes mikään kaava? <tum> no joo, kyllä se mielessä, että, että toisessa maailmansodassahan kävi juuri näin, että, että, että Stalin oli tapattanut kaikki kyvykkäät upseerit. No Putin ei ole tapattanut niitä, mutta kun diktatuurissa ollaan, niin eihän siellä kyvykkäitä viedä ylöspäin johtavin asemiin, vaan uskollisia. Hmm. Nyt on käynyt ilmi, että ne uskolliset ja lojalit, niin ne on puupäitä eikä ne osaa käydä sotaa. Ja, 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 tota, ja sitten, sitten, niitä ruvetaan vaihtamaan. Sitä ainakin teki näin, että sitten sieltä joukoista nousi, nousi kyvykkäitä upseereita, niin annettiin mahdollisuus näyttää, näyttää kykynsä. Ja jos ne oli kyvy, tota, osassa sodan, sodan käymisen, niin niitä vietiin nopeasti eteenpäin. Ja vähän samaa silloin käymistä oppimiskäyrä on kova, kova ja sieltä nousee semmoisia komentajia, jotka osaisivat sotaa käydäkin. Ja, ja tota, sitten se sotateollisuuden käynnistäminen. Stalin oli, mittava, Stalin oli mittava, mittava sotapotentiaali jo silloin, kun Saksa hyökkäsi. Se menetti sitä paljon, Paljon, mutta se pystyi kuitenkin sitten turvaamaan sen sotateollisuuden – ja, ja tota, kasvattamaan omaa tuotantoa. Ja, ja Venäjä pyrkii tekemään nyt sitä samaa. Se on heille huomattavasti vaikeampaa kuin se oli Stalinille. Mm. Koska se, se lähtee paljon alhaisemmalta tasolta. Ja heidän sotateollisuutensa tuotantokapasiteetti on ollut täysin kiinni länsimaisesta teknologiasta. Eräinen tieto on mukaan jopa 9 prosenttia työkaluista – työstökoneista, teollisuusroboteista, työkaluista ollut länsimaisia. Ja nyt niitä kun ei enää kovin helposti saa, niin ei siinä kauhean nopeasti mitään uusia tuotantolinjoja panna pystyyn. Ja, ja, on pula osaavasta ammattitaitoisesta työntekijästä länsimaisista komponenteista, niin se tuli aika hitaasti se työn, tuotantokyvyn kasvu. Että siinä mielessä niin kuin sonan jatkuminen on Venäjän leiduksi, että, että jos se saa niin kuin aikaa, vuosia aikaa rakentaa sitä kykyä, niin, niin silloin se nousee sieltä. Mm, koska silloin on kuitenkin paremmat edellytykset sotateollisuuden ylläpitämiselle kuin Ukrainalla yksinään? No on ja ei. se riippuu vain siitä, että Ukrainalla mittava sotateollisuus on kärsinyt näistä Venäjän iskuista, näistä nimenomaan ohjusiskuista. Nyt näyttää siltä, että se Venäjän ohjusiskujen kyky, niin se on todella, niin se rupeaa kuivumaan. Se on, niin, kuin, on niin kuin nähty, että, että, iskuja tulee entistä harvemmin. Mm. Eräiden, eräiden arvioiden mukaan Venäjä pystyy tekemään tällä hetkellä – Noin 50 pitkän katvan ohjusta kuukaudessa. Eli ne on pystynyt melkein tuplaamaan, tuplaamaan sen ää, ennen hyökkäystä ollen tuotantokykynsä. Mutta 50 ohjusta on niin kuin yksi isku kuukaudessa. Ja, ja Ukrainan ilmapuolustus on länsimaisen avun ansiosta parantunut niin, että hyvin harvoin sitä enää pääsee läpi. Mm. Niin se kyky enää, enää vaikuttaa sen Ukrainan niin Jos Ukraina saa sen nostettua pystyyn, niin se on paljon heikompi. Ja sitten tämä lännen tuki on merkittävä. Me. Että jos, jos länsi jatkaa tukemista, Yhdysvallat on ilmoittanut, että he kuusinkertaistaa tykistön granattien tuotantonsa tässä vuoden parin sisään. eli, eli sen jälkeen pystyisi tuottaa melkein 100 000 kraattia kuukaudessa. Kyllä, ja vuodenvaihteessa Biden julkisti tämän, 40 miljardin, mä en muista kuinka iso, se ei ollut, se ei ollut siis paketti, joka meni mm. kokonaan läpi, vaan että projisoitiin jotain tämmöistä niin tämän suuruista, mä muista sitä summaa tarkkaan, mä piippaan tuon numero, jos se ei ollut Joo. 40 miljardia, mutta jotain ton, tuota suuruusluokkaa, niin, niin se on tosi ole, siis ei voi, ei voi verrata Ukrainan ja Venäjän sotateollisuutta, öö, Päittäin, koska Ukrainan puolella oleellisesti, niin kuin sanoin, että tämä lännen mm. ase tuki on siinä keskeisessä, keskeisessä roolissa. Joo, ja sitten kysymys on tietenkin siinä, että kuinka pitkään se lännen tuki jatkuu. Ja se tässä on poliittinen on, kysymys. Just niin. Tässä on se, mihin varmaan Putin laskee, että, että jos sota jatkuu, hänellä, hänellä kyllä ei, hä, Hänellä ei yhtään tunnu, tunnu, missään heittää jopa satoja miehiä rintamalle päivä, mm. niin päivässä kaatumaan ei missään. Hän, hän, pystyy niitä syöttämään sinne ihan tasaisen tahtiin. Ja, ja tota, mutta sitten odottaa varmaan sitä, että, että, länsi pikkuhiljaa kyllästyy tähän tai tulee poliittisia muutoksia. Varmaan Silmä silmäkomana seurataan esimerkiksi Yhdysvaltojen vaaleja, presidentin vaaleja 24. Että jos siellä tulee republikaani niin presidentti, no Trumpi olisi lottavoitto, mutta, mutta, vaikka Trumpikaan ei olisi vain joku toinen republikaani, niin silti niin on suuri mahdollisuus, että, että USA on tuki että Ukraina on heikkenis. Mm. Ja tätä, tätä niin kuin toivotaan. Sen takia halutaan pitkittää tätä sotaa. Muistatko, mitä Trump sanoi silloin joskus maaliskuussa siitä, että siitä, kun tämä sota syttyy, on sanoi kaiken näköistä. Mutta se yksi juttu oli, että, ähm, että, se, miten me ratkotaan tämä, on, että me otetaan hävittäjiä, mm. maalataan ne Kiinan, kiinalaisiksi hävittäjiksi, sitten me lennetään ne Venäjän yli, pommitetaan Venäjä Ja sitten kun ne oli silleen, että hei, mi, sit me sanotaan, että ei, ei se ollut me, se oli Kiina. Kiina teki sen, ei me tehnyt. Ja sitten puhuu näin niin mm. äänestäjäkunnalle. Niin, vaikka nyt mä kaikki mm. ihmiset kotona varmaan kuuntelee mua silleen, että isäksi oli vitsi, ei se tietenkään tosissaan, mutta mm. mä tiedän sen. Mutta ihminen, joka puhuu noin, ihminen, joka politiikka rakentuu tommoselle mm. retoriikalle ja tavallaan to, tonlaisten tunteiden herättämiselle mm. omasta äänestäjäkunnassaan, niin kuinka paljon toi huolettaa sua? Että toi niin kuin rapauttaa sitä läntistä. No, ei se syyttä. huolestuttaa pelkästään meikäläistä, kyllä se huolestuttaa paljon amerikkalaisiakin. Että valtaosa on kuitenkin tolkun ihmisiä ja ymmärtää, että ei nyt kaveri, mies joka sanoo, että hän lopettaa sodan 24 tunnissa. Hmm. hän Ihan totta. Hmm. Ihan saman tapa kun hän, hän ilmoitti rakentavansa rauhan lähitään parissa viikossa, no ei se käy vielä onnistunut. Ja kutsu mun mielestä muuten invaasiota myös nerokkaaksi mun mielestä, että niin kuin hmm. aika hyvään hintaan, muutamalla sanktiolla sai vallattua uuden maan. Näin sanoi jotenkin hmm. mun mielestä siis ihan käsittämättä. Joo, siis Trump olisi niin kuin venäläisille herran lahja tässä tilanteessa, koska hän todennäköisesti kuitenkin lopettaisi – sen Ukrainan, Ukrainan tukemisen mm -hmm. näin, aika perusteellisesti. No. Ja, ja sitten kun lännessä, niin ne, tota, valitettavasti täällä Euroopassa tarvitaan, tarvitaan vielä niin kuin, niin kuin aika, miten sanois, johtajuutta, koska lännessä sitä ei ole, ja Yhdysvallat on osoittanut sitä johtajuutta. Jos nyt Yhdysvallat vetäytyy tästä hankkeesta, ja sitten siellä eurooppalaisten suurvaltojen varaan tämä, tämä Ukrainan tukeminen, niin se menee aika heikoksi. Joo. No. Ehkä palataan tähän vielä myöhemmin, mutta mä haluaisin tota, äm, vielä sonan kulusta sen verran, että mikä, mitä sä muistat siitä käänteentekevästä hetkestä, josta sä mainitsit kesällä? Siis se vastahyökkäys, joka alkoi Itä-Ukrainassa, joka mä, mä muistan, että moni varmaan, joka seuraa tätä sotaa, muistaa sen päivän yhtenä isoimmista päivistä. Äh, ainakin se oli, jos mä katsoin mun Twitterin käyttöön, niin se oli mm. kyllä yksi niistä päivistä. Äh, mitä silloin tapahtui? Miten se oli mahdollista? Se puhuu nyt Sarkovan Joo, kyllä. Joo, no mitä oli tapahtunut, että ukrainaiset pysty tekemään hyvän harhautuksen. Eli, eli, eli oli julistanut aikaisemmin, että he aloittaa Hersonissa vastahyökkäyksen. Ja, ja, tota, eli etelässä. Etelässä, siinä, siinä, just kohti, kohti Ja, ja siinä oli keskitty jonkin verran joukkoa. Ja silloin aloitettiin tulen käyttö. Himarsilla iskettiin paljon näistä selustaa. Ja Venäjä siirti sieltä Donbassin suunnasta pari 30 bataljonan taistelusastoa sinne etelään vahventamaan, vahventamaan koska ne halusivat ehdottomasti pitää se sillan hallussa. Ja, ja oli sitten samaan aikaan, niin rakensi siellä Donbassissa olevista joukoista pikkuhiljaa koko semmoisen viiden prikaatin voimaryhmän äh, ryhmän. Tota, ei, ei, tehty niin mitään siirtoja, isoja joukkojen siirtoja Helsingin suunnasta tai länsi-Ukrainasta sinne, Donbassiin, vaan siinä alueella olevista joukoista, koska oli paljon joukkoja. Niistä niin irrotettiin sieltä linjasta joukkoja ja, ja, tehtiin tämmöinen voimaryhmä. Ja Venäjän sotilastiedostelu ei joko havainnut tai ei erakoinut. Ja sinänsä on kyllä erikoista, koska siellä venäiset milblokkerit kyllä kirjoittivat, että siellä on kohta tulossa vastahyökkäys, että kannattaisi varoa. Ehkä tässä oli tämmöinen tyypillinen, tyypillinen tämmöinen vahvistusharha, että, että joku korkea johtaja ehkä puuttunut oli päättänyt, että, että ukrainaiset hyökkää Hersonissa Mm. Niin sitten enää, enää, enää niin kun, vaikka tulee eri, vie, eri vie viestejä ja tiedostelu osoittaa, että no itse asiassa ne keskittää joukkoon, niin sitä ei enää uskota, vaan koska Pommo on päättänyt, niin linja, li, linjasta linjat siellä Donbassissa, että ne jäävät aika harvaan ryhmytykseen. Siellä on etupäässä näitä kansantasavaltojen joukkoja, jotka on perinteisesti huonommin koulutettuja ja varustettuja kuin Venäjän, Venäjän joukot. Ja niiden takana oli sitten kansa, Venäjän kansalliskartin joukkoja, jotka on kevyesti asestettuja. Ja, ja tota, sitten sopivalla hetkellä niin Ukraina iski iski sieltä, sieltä tota, Kupianskin suuntaan, eli toisti sen, saksalaisten kesänä 1942 tekemään hyökkäyksen Frederickus 2 operaation jossa käytössä ihan sama kuvio, oli. eli, eli tota, etelässä sidottiin venäläisiä joukkoja paikallisella hyökkäyksellä, ja sitten sillä voimaryhmällä iskettiin suoraan lännestä itään, itään kohti Kupianskia, ja, ja ukrainalaiset käytti sitä venäläisten harvaa ryhmitystä läpi, että ne oli tiedusteluja löytänyt sieltä aukot sieltä venäistä ryhmityksestä. Ajettiin sieltä syvyyttä, jolloin venäläiset oli kaksi vaihtoehtoa. Jäät sinne potroihin makaamaan ja odotat, että sut tullaan tappamaan tai sitten lähdet irti. Eli pakotettiin ne venäläiset irti. Ja ajettiin Kupianskin kaupunkiin, joka on keskeinen rautatien liikenteen solmukohta, viiden rautatien solmukohta. Ja ukraina taitavasti näitä operaatioita yleensä suuntaan tämmöisiin liikenteen solmukohtiin, koska sillä viedään Venäjältä edellytykset sieltä huoltaa. Venäjä tarvitsee rautateitä huoltoon, niin sitten mm. kun se solmukohta on menetetty, niin ei enää pysty huoltaan näitä joukkoja. Ja Kupiaskista sitten käännyttiin kohti etelää, eli siinä meni se Oskiljoki poista etelää. Lähettiin hyökkäin, sitä on kohti etelää, ja se on niin sinänsä niin helppoa, koska sun vasen sivusta on suojattu. Siellä on joki, Sieltä venäläiset ei pysty tekemään vastahyökkäyksiä join ylitte. Niin ei tarvitse sitoa paljon voimaa siihen sivustan suojaamiseen. Ja kohti etelää, ja, ja, jolloin oli sitten vaara, että siinä olisi jäänyt se venäläinen voimaryhmä motti, jolloin sitten venäläiset oli pakko irtautua. Ne sai sieltä pääosan henkilöstöstään pois, mutta kahden mekanosodun prikaatin kalusto, hmm. melkein sata panssarivaunua ja parista panssarivaunua ja muuta kalustoimittua määrä jäi sitten sinne ukraisten käsiin. se oli hyvin taitavasti suoritettu operaatio. Kyllä. Mitä muita tämmöisiä käänteentekeviä hetkiä muistat tästä, tästä sodasta? Mitkä nyt jälkikäteen – katsottuna on semmoisia, jotka on eniten määrittänyt sen sodan kulun ja sen suunnan? No kyllähän se oli se esimerkiksi ihan alkuvaihe. Mm. Että vaikka Venäjä pääsi, pääsi osittain yllättämään – ukrainaista varsinkin etelässä, mutta kuitenkin, että Ukraina rupesi taistelemaan. Ja, ja mitä se Venäjän hyökkäys kulminoitui hyvin nopeasti. Eli kuukaudessa siellä Kivan porteilla – ne totesivat, että täällä ei voi olla pakko lähteä pois sen takia, että, että ukrainaiset tuhos yhteydet. Mm. Siis se jälkeen oli selvä, että kun sieltä Venäjä joutui virtautumaan pohjois Ukrainasta, että tästä sodasta tulee pitkä. Että, että Venäjä ei pysty valtaamaan Ukrainaa, Ukraina taistelee. Se oli, niin se oli niin ensimmäinen merkittävä semmoinen viesti, että no niin, Tämä ei mennytkään, niin kuin, niinku venäiskuvitteli. Joka oli täys yllätys Putinille, joka varmaan luuli, että Zelenski tekee Janukovicit. Kyllä ja joo. Menee. Joo, joo, ja sehän oli tärkeintä, siis se, mä uskon, että Celestin toiminta siinä heti sodan alussa. Just tämä kuuluisa viesti, että ei täällä mitään kulutusta tarvita, tarvitaan, tarvitaan ampumatarvikkeita. Mm -hmm. Niin se niin kuin lähetti viestin sekä lännelle, että nämä taistelee sitten omille, että, että, nyt muuten ei en ole periksi. Että on meillä on vihdoinkin johtaja, jota voi katsoa niin kuin ylöspäin, että se on, se on kunnioituksen arvoinen kaveri ja, ja tuota, se on valmis panemaan itseään peliin tässä kansakunnan edestä. Hmm. Silloin oli merkittävä, merkittävä asia sieltä, että Ukra niin Putin on tehnyt Ukrainasta kansakunnan. Että ennen tätä siellä oli kuitenkin paljon, paljon sisäistä, sisäistä tota, poliittista kamppailua ja kyllä siellä venäläisen ukrainaisen väestön tai venäläistaustaisen ukrainaistaustaisen väestön kanssa oli vähän ristiriitoja. Nyt ne on yhtenäinen kansakunta, että valtaosa niistä venäjänkielisistäkin, niin siellä kokee olonsa ukrainalaisia enemmän kuin venäläisiä tänä päivänä. Joo, jos katsoo Zelenskin tota approval rating, siis tämmöisiä kannat kannatuslukuja, kannatuslukuja jopa Itä-Ukrainassa, mm. niin nämä on räjähtänyt mm. se sen heti sen hyökkäyksen jälkeen. Tota, eli joo, tosta ei, ole, tosta ei ole epäselvyyttä, mutta ne, vähän viitaten siihen, mitä Zelenski sanoi. Mm. Tarvitaan asetarvikkeita. Puhutaan näistä asetarvikkeista. Mm. Öö, nyt viimeisimpänä suurimpana ase- tai asetukipakettina Äh, niin Eurooppa ja USA lähetti nämä, mitä ei kai saisi kutsua tankeiksi, tai joitainkin mm. niitä saa, saa kutsua tankeiksi. Puhutaan, mikä tämä määritelmä on? Miksi tästä puhutaan niin paljon, että näitä ei saisi kutsua tankeiksi? Mä en tai... miksi taistelu-panssarivaunu. Kyllä mä nyt Intissä tankiksi näitä sanotaan. Niin leopardeja saa mun mielestä kutsut tankiksi, mutta jotain tämmöisiä, niin kuin, onko, se, onko nämä APV? Aa, ah, sä puhut, niin kuin ja, ja Joo. ne, jotain ei ole taistelupanssarivaunuja. Kyllä. Kevemmin ja kevemmin panssaroituja välineitä. Kyllä, koska leopardit on tankkeja. Leopardit on tankkeja. Joo, kyllä. Ö, niin, nyt niitä on lähetetty aika monta sinne, niin, mutta ehkä ei ihan riittävästi. Tai mikä, mikä tämä sun näkemys on siitä, että onko tämä ja niitä ei ole mun mielestä vielä mm. edes lähetettykään sinne, vaan mm. sinne kestää itse asiassa aika kauan, että ne muutamia mm. kuukausia jopa, että ne päätyy sinne. En tiedä siis tarkkoja mm. lukuja, vaikea kai arvioida, Ö, mutta, mutta mitä, mitä sä ajattelet tästä tukipaketista? Onko tämä tärkeä? No se, se on tärkeää niin tärkeä siinä mielessä, että se on taas yksi askel, että Ukraina saa sitä, mitä se pyytää. Että Ukraina on pyytänyt taistelupanssarivaunuja, moderneja ja länsimaisia taistelupanssarivaunuja. Sehän on saanut Puolasta muun muassa vanhoja t kaksi kalustoa se on moderneja nykyaikaisia taistelupanssarivaunuja. Se on pyytänyt kuukausikaupalla. Ja nyt vihdoin viimein sitten saatiin Saksakin taipumaan siihen, että, että annetaan niitä. Se on niin merkittävä, merkittävä, signaali, signaali niin Venäjälle, että taas, taas tuli takki ja Ukraina tätä teitä tuetaan. Hmm. Tu, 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 tuetaan. Haastana siinä on se, että kaksi asetta, yksi on tietysti lukumäärä, ja Ukraina on että se tarvitsisi kolme nyt, nyt näyttää, nyt näyttäisi, että puolet siitä on menossa tässä vaiheessa, Mut toisaalta nyt kun pää on auki, ne järjestelmät rakennetaan, eli siis eli luodaan koulutusjärjestelmä, kunnossapito- ja korjausjärjestelmä niille kalustoille. Sen jälkeen niitä on antaa, helpompi antaa lisää, kun, kun mennään niin kuin valmiiseen pöytään. Se, se järjestelmän rakentaminen siinä kestää. Niin, niin tota, se, on, se on hyvä alku. Se toinen ongelma on se ajankohta. Että Lännen avussa on ollut koko ajan se ongelma, että se on tullut tipoittain. Että aina, aina on tämä pelätään tätä Venäjän, Venäjän äh, imaginaarisen punaisen linjan ylittämistä. Että, että, mm. että täällä aukaisee Venäjän käyttävän ydinasetta. No mä en usko, että Venäjä käyttää ydinasetta. Se on niin paljon monta kertaa ottanut Ukrainan pataan ja on isketty Krimille, on isketty Venäjän puolelle, eikä se ole reagoinut siellä millään tavalla. Ei ole reagoinut näihin, kun Ukraina on, on annettu tehokkaampia asejärjestelmiä. Mutta tota, kuitenkin tämän pelon takia niin, niin jokaisen pitää niin tongilla kiskoa se päätös, että no annetaan nyt sitten Himarsseja ja sitten no annetaan nyt taistelupanssarivaunuja. Ja sitten se, se on kulunut aikaa tosi paljon. Ukraina on ollut just silloin syyskuussa, kun se Harkoman vastahyökkäys tehtiin. Se on ollut tosi otollinen aika. Ukraina silloin on ollut käytössä 300 taistelupanssarivaunua ja muita kykyjä, mitä se on pyytänyt. Niin, niin tällä hetkellä Ukraina olisi Venäjän rajalla ja ottanut mm. alueet, alueet takaisin. Nyt, nyt, tällä tipottaan antamisella, niin, niin annetaan veneille aikaa rakentaa niitä mitä se on Apenan raivolla sinne rakentanut ja kaivannut tota, alueelle näitä puolustuslinjoja ja moneen portaaseen ja, ja tota, nostaa omaa asettelusuuttaan ylös, ja, jolloin se alueen takasvaltaminen menee vaan paljon vaikeammaksi. Hmm. Mä haluan alleviivata tuon sun pointin, jonka kanssa mä en ole eri mieltä siis tähän liittyen tuohon punaiseen viivaan ja siihen, että miten Euroopan pitäisi reagoida asettuella ja mikä pitäisi meidän linja olla. En mm. ollenkaan, mutta haluan vähän haastaa sua siitä jatkossa. Haluan mm. vaan kysyä yhden kysymyksen vielä liittyen näihin asejärjestelmätukiin tai asetukiin ja se on, että mitä pitäisi tehdä sen sijaan, mitä nyt tehdään sekä minkälainen sen linjan ja sen poliittisen tahtotilan pitäisi olla ja sen asevientistrategian ja sekä sitten ihan konkreettisesti vaan, että mitä aseita Ukraina tarvitsee tällä hetkellä? No kyllä se, että ensinnäkin pues, pitäisi lähteä selkeä signaali Venäjälle, että te että, että, tuota, että tulette häviämään tämä homma. Ja se signaali on se, että ilmoitetaan, että Ukraina tulee saamaan kaiken, mitä se pyytää. Ja niin nopeasti kuin mahdollista. Ja sitten pannaan se läntinen asetteluisuus ja, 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 jylläämään. Et sillä tavalla lähes voitti Nazi-Saksan sillä, että se täysin ylivoimaisella... Tota, sotatekniikan tuotannolla ja materiaalituotannolla. Ei se taistelukentällä saksalaisia lyönyt, lyömään, mutta, mutta, sillä materiaalilla se lyötiin. lyötiin. Sama juttu on tässä. Länsi pystyy, jos pannaan pyörä pyörät pyörimään, niin kevyesti ylittämään veneen kaiken asetuotannon laadullisesti ja määrällisesti. Se pannaan vaan liikenteeseen, se ottaa oman aikansa, mutta mitä nopeammin sen parempi. Ja sitten tosiaan sitten ruvetaan tuuppaamaan sitä materiaalia veneen Ukrainaan niin paljon kuin ta tarvitsee. Ne tarvittiin taistelupanssarivaunuja, ne tarvitsee pitkän kantaman vaikuttamiskykyä. Nämä Himarsit oli tekevä asia silloin, silloin heinäkuussa. Mm. Niillä pysäytettiin niin kuin Venäjän hyökkäys ja Ukraina otti aloitteen ja sai mahdollisuuden, mahdollisuuden vallata alueita takaisin. Ja nyt Venäjästä Venäjä on oppinut elämään sen Himarsin kanssa. Se kantama on se 8-9 kilometriä. Ja Venäjä on vetänyt kaikki tärkeät huoltokeskukset, kaikki tärkeät komentopaikat sen Himarsin kantaman ulkopuolella. Ja vaikeuttaa jonkin verran hänen toimintansa, kun totta kai kun, tavaraa pitää rodata pidemmälle ja, ja kauempaa pitää johtaa. Nyt jos ne Ukraina annetaan kyky iskeä 50 kilometriä, jopa 300 kilometriä. Niin, ataksumis. Niin. Tai miten se laustetaan suomeksi? Attack, army Joka tapauksessa, joka tapauksessa niin sillä pysytään niin kuin merkittävästi vaikuttaa, vaikuttaa. Jos antaa 150 kilometriin, niin niitä yritetään nyt huolta 150 kilometrin päästä etulinnassa taistelujen joukkoja. Mm. se on niin se syö se pyöräkalusto on altis asevaikutukselle paljon pidemmän maan. Se menee tosi vaikeaksi, samaten johtaminen. Jos antaa 300 kilometriin, niin se voi ottaa krimin tulen alle. Ja Krim on yksi venäläisten tärkeimpiä tukialueita siellä etelässä. Voisi Eli... sanoa ehkä jopa niin, että ei ole mitään järkeä ylipäätään edes yrittää Krimiä, jos sulla ei ole tuommoista pitkän kantaman vaikutusmahdollisuutta. No, joo, kyllä. Niin. Ja, ja, tota, niin tämä olisi niin juttu. Ukraina on ilmoittanut, että haluaisi hävittäjiä. Ää, ymmärrän täysin, kun se on sanottu, Brititkin on sanonut, sanonut, tässä pari päivää sitten, että, että nykyaikaisen hävittäjäkonekaluston niin, niin aha, niin käyttöön ottaminen kestää vuosia, mm. että se on teknisesti vaikeaa, niin ihan se onkin. No se <coughs>, oppii lentämään sillä auttavasti aika nopeasti. Toki jos olisi, olisi aloitettu koulutus silloin joku heti, heti helmikuussa viime vuonna, niin nyt ne olisi jo varmasti ihan täysin kykeneviä. Mutta tota, jos ei haluta antaa hävittäjiä, hävittäjiä niin tota, annetaan sitä pitkän kautta maanvaikuttamiseksi. Mm. Mutta alleviivataan alle vielä tuo pointti, siis ongelmahan siinä olisi se, että jos hävittä, hävittäjiä halutaan lähettää nyt – vaikka lentää niitä mm. yli huomenna, niin niitä pitäisi lentää öö, mahdollisesti NATO-pilotti. Ja sehän nyt ei. No, ei Varma. se oikein käy, joo. No. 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 Ja, ja tota, niin sanottu, että ei se lentäen koutta, mutta se on ihan niin kuin taistelupanssarivaunussa, että kyllä se vaunumiesten kouttaa, jos sulla on kokenut joka on, joka on käynyt jo sodassakin, niin kuudessa kahdeksassa viikossa ne hallitsee Leopardin ihan niin hyvin, että pystyy lähteä sotaan. Mm. Ei mitään ongelmaa, mutta se järjestelmän rakentaminen, koska se se taislupanservuono ei pärjää yksi. Se tarvitsee mekänsuhtoja, jalkaväkeä, epäsuoraatulta, se tarvitsee se tarvitsee huoltoa, johtamista, tiedustelua. Niin se on kokonaisjärjestelmä, mikä pitää rakentaa. se rakentaminen kestää. Sitten sun pitää löytää semmoisia upseerit, jotka osaa käyttää tätä kokonaisjärjestelmää, patalinaa, brigaatia. Niin Sama se on hävittäjäkoneessa. Se lähetetään hävittäjäkoneen lentämään yksikseen kohti itään, niin sillä jopa nykyaikaiselle länsimaiselle hävittäjälle, niin sillä käy huonosti. Mm. Ellei sulla ole sitä kokonaisjärjestelmää, jolla sä luot ilmat, ilmatilanne, kun vaan vastaan elektronista häirintää, maalitat niin, että sä pystyt vaikuttamaan ilmasta maahan ja niin edespäin. edespäin. Tämä rakentaminen kestää. Ja vaatii paljon muuta kuin pelkät lentokoneet puhumattakaan. Aitsi se lentokoneen pitämisessä taistelukunnossa. Juuri mm. Just niin. Mm. Mutta nämä pitkän kantaman ohjukset, Mm -hmm. ähm, millä mailla olisi rahkeita lähettää niitä Ukrainaan ja missä se poliittinen tahtotila tällä hetkellä on? No kyllähän se tota, Yhdysvallat on niin kuin merkittävin, koska niillä, niillä on niin kuin materiaalia eniten. Niin. Ja, ja, tämä on helppo, kun Ukraina on se himarsseja jo lavetteja. Ja, ja nyt samaan, samalla lavetilla voi ampua sitten niitä raketteja, jotka lentää kaksi kertaa pidempään. Tai jopa niitä Army Tactical, oli, jotka lentää sinne 300 kilometriä. Niin se olisi niin kuin helppo, helppo kytkeä. Se olisi nopeasti se kyky, saman kuin ne saa aseen, niin se on niin kuin parissa päivässä, se on Ukrainassa käytössä. Mm. Sen takia se olisi niin helppo. Nythän siellä totta kai amerikkaistenkin tuotantokyky on rajallinen, vaikka sitä ollaan nyt nostamassa ylös. Niin kyllä siellä on muitakin toimijoita. Esimerkiksi Israelilla on, on tota, Israelilla, Israelist firmat tekee järjestelmiä, pitkän kantaman raketeihin järjestelmiä, jotka pystyvät ampumaan vastaavanlaisia, metrin tarkkuuteen pystyviä pitkän kantaman raketteja. Että kyllä niitä löytyy muualtakin. Hmm. No niin, äh, toi punainen linja on jännä keskustelu. Ja tota, niin eka mä sanon sen, niin kuin mä sanoin äskenkin, että mun tulkinta on suht sama kuin sulla, vaikka mä en tiedä kuinka asiantunteva mun näkemys ylipäätään nyt on siitä. Mutta näin se tuntuu olevan nyt ainakin, jos katsoo, miten se on edennyt. Että on paljon puhuttu, Venäjä on paljon puhunut punaisen linjan olemassaolosta, aina varotellut aina uhkailuja. Mm. mitään ei ole ikinä tapahtunut. Ja tota, sitten me ollaan induktiivisesti tästä päätelty, että koska tämä kaava on toistunut, A, A on aina ollut B, aina A on johtanut B, aina, A on, johtanut B, aina A on johtanut B. Se on ikinä johtanut C. Niin päätelmä siitä on se, että se ikinä tuu johtaa siihen, koska se todennäköisyys on niin pieni. Mutta mut, mut tämä ei välttämättä ole täysin niinku perus, perusteltua logiikkaa sinänsä. Voi siis edelleen kuvitella, että on olemassa jotain punaisia mm. linjoja. Tämä me voidaan ottaa sieltä ihan toisesta ääripäästä, no. Moskovan valtaus. Se varmaan on jonkun näköinen punainen linja. Niin siitä, mm. jos katsoo, että kuinka alas me voidaan mennä. Mm. Tähän on se kysymys, mistä moni on huolissaan. Ja Ehkä mä jos mä otan konkreettisen esimerkin, että tämä ei jää niin mun puheenvuoro, niin, niin vaikka Krim. Mm. Öö, voi ehkä sanoa, että, että Kiova ja ehkä jopa Itä-Ukraina on Venäjälle öö, tämän ideologisemman sodan symboleja. Mm. Venähän ei sodi pelkästään Ukrainaa vastaan, Ukrainaan ei ole edes olemassa. Mm. Ukraina on vain pelinappula. ja Jotkut on ihan suoraankin sanonut, että Ukraina nyt vaan sattuu olemaan siinä maantieteellisesti, missä Venäjän ja Amerikan raja menee. Mm. Eli toisin sanoen, että siis se Amerikan vaikutusvalta on jo siinä rajalla Ukrainan muodossa. Ja tämä on se sota, mitä vasta Venäjä käy. Mm. Ja, ja että tuommoisen ideologisen sodan, ö, se, että tuommoisessa ideologisessa sodassa löytyy punaista linjaa, eh, ehkä ei. Mm. Ehkä kukaan ei ole valmis tekemään semmoista yhden uhrausta sen eteen. Ö, mutta se. Se ajattelutapa saattaa olla hieman erilainen esimerkiksi, esimerkiksi Krimin suhteen, mm. joka ei ole pelkästään tai pääasiallisesti ideologinen ö, targetti Venäjälle. Tai ainakin se, että mä en tiedä onko Kiova tai Itä-Ukrainakaan ideologinen pääasiallisesti, mutta se on kuitenkin isommassa roolissa kuin Krimin osalta, joka on strategisesti tärkeä. Siellä on mustan meren laivasto, siellä on, on maakaasu, ehkä, ehkä sekin jotain painaa siinä. Ö, se, on, se on aina ollut monella Tavallaan tärkeä maantieteellinen paikka Venäjälle. Niin mitä jos he puolustaa sitä ihan eri tahtotilalla, tai ihan eri asenteella, tai ihan eri poliittisella kompassilla kuin muuta Ukrainaa? Mm. Onko tämä asia, jota pitää kuitenkin harkita, kun mietitään, että miten mennään eteenpäin? No Joo, mä sanoisin, että, että tota, Krimi on Putinille ehkä kohtalon kysymys. Putin voi vielä vedettää nämä valtotalueet, se voi menettää Donbassinkin, mutta sitten jos menettää Krimin, niin sitten kyllä se osoittaa niin suurta heikkoutta, että sitten kyllä hait lähtee pyörimään siellä, haistaa verta, verta vedessä ja, ja tota, ruvetaan katsomaan, kuka on seuraava, seuraava johtaja. Niin, se luulen, että se, se rupeaa siinä kynnyksellä, että kaikki keinot Putin haluaisi ottaa käyttöön. Pystyykö hän käyttöön, niin se olisi sitten mutta hän, hänellä varmaan, koska puhutaan myös ydinaseen käytöstä, niin, niin Venäjän ydinaseen suuren kokonaisuutena voi sanoa, että idea on, että jos on eksistentiaalinen uhka Venäjää kohtaan, niin voidaan käyttää ydinasetta. Sen eksistentiaalinen uhka voi olla muutakin kuin ydinaseisku. Se voi olla jo viettönä, sellaisella tehty isku, joka uhkaa niin kuin Venäjän olemassaoloa tai hallinnon pysyvyyttä. Niin mm. suomeksi, suomeksi kirjoitettu, niin sitä on sanoa sitä, että jos on eksistentiaalinen uhka, Putinin vallassa pysymistä Just kohtaan. Just niin. Ja häntä kiinnostaa. Eihän häntä veneen kanssa, kanssa pätkääkään kiinnostaa. Joo. Häntä kiinnostaa vallassa pysyminen. Ja jos näyttää siltä, että, että, että hänen vallassa pysymisensä on niinku kiikun kaakun, niin silloin hän on, on valmis hamuamaan sen ydinaseen käyttöön. Ja krimi rupeaa olemaan siinä inkeripiirissä, että, että jos hän menettää krimi, niin sitten kyllä lähtee palli heilumaan. Mm. Mutta jälleen kerran, että kun hän ei yksin sitä asiaa pysty tekemään toteuttamaan. Mm. Niin että ei ole olemassa mitään punaista nappia jota painamalla ohjukset lentää, vaan se on pitkä komentoketju, missä tarvitaan kymmeniä ihmisiä. Ja, ja jopa neuvostelton aikana, niin, niin, on se kuuluisa tapaus, jolloin, jolloin teknisen virheen takia tuli tieto, että jenkit on tehnyt, tehnyt ja käskettiin tota, aloittaa vastaisku. Ja sotilaat ei ampunut niitä ohjuksia, kun että ei tämä voi olla totta. Ja nyt tota, sotilaat tietää Venäjällä hyvin, että a, heidän ydinaseensa ei, triadinsa ei ole välttämättä läheskään niin hyvässä kunnossa, kun annettu ymmärtää, ja ainakaan läheskään yhtä hyvässä kunnossa kuin lännessä on. Toinen kaikki ymmärtää, että ydinsodassa ei ole, ei ole kuin häviäjiä, Jum. varsinkin Kiinakin on sanonut, että ydinaseen käyttö on millään tavalla hyväksyttävää, niin ne ymmärtää, että se olisi sitten Venäjän loppu. Vaikka on taktinen jonnekin Ukrainaan, niin se olisi Venäjän loppu. Sitten, sitten tämä sanktio on oman muun vastaava, niin se lähtee toiseen, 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 asentoon. Niin, ne, tota, ei ne välttämättä Mm. Onko se lähde vaikka sen käskessä? Niin, se voi hyvin olla. Mm. Ja ehkä tämä ydinasekysymys on väärä tapa arvioida sitä punaisen viivan ö, kysymystä. Ainakin jos on ainoa asia, mihin sitä vertaa, koska siis – me, me, mä haastattelin täällä Tapio Juntusta, mm. Tapion yliopiston tuota, ydinase-tutkija, ja senkin keskustelun jälkeen kävi ihan selkeästi ilmi että, että tämä on ihan jollain monilta tavoin mahdoton mm. arvioida, mutta todennäköisyydet on erittäin, erittäin, erittäin erittäin pienet, mm. ö, koska mikään, mikään meidän näkökulmasta rationaalinen asia ei puolla sitä, että näin kannattaisi tehdä. Joo, tässä on se, että ja, tuota, eihän diktaattorit on rationaalisia. Ja se on se suuri virhe, minkä se teet. Sä ajattelet, että, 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 että diktaattori ajattelee asiasta samalla tavalla kuin me ajatellaan. Ei Hän tietenkään ajattele. Hän ajattelee, että kaikki on omasta vallasta. Mm. Kaikki suhteutetaan siihen, että miten mä pysyn vallassa, mikä mun asema on. Mm. A asema on. Mutta tässä tapauksessa, niin ne ihmiset Putin ympärillä, niin pääosa niistä on kuitenkin suhteellisen rationaalisia ihmisiä. Mm. Ää, ei, ei ne mitään mukavia ihmisiä ole, ei, ei, ei ne mitään demokraatteja ole ne haluaa jatkaa Venäjän, ryöstämistä tyhjäksi ja muuta vastaan, mutta ei ne niin ole niin irrationaalisia, että totesi, että totesi niin Putinilla vähän samanlaisia puheita kuin Hitlerillä. Hitlerin loppujen aikana, että jos, jos Saksan kansa ei ymmärrä sitä tilaisuutta, minkä minä olen heille antanut ja häviävät sodan, niin ne ei ansaitsekaan tulla muuta kuin tuhotuksi, niin Putinilla on vähän niin samoja viitteitä tässä ajattelussa, mutta ei ne ihmisten ympärillä halua kuolla yhdysodassa. Mm. Mutta sä oot ihan, ihan täysin oikeassa varmasti siitä, että kun puhutaan siitä, että, että mikä olisi eksistentiaalinen uhka Venäjälle mm. ja miten Venäjä siihen vastaisi, niin se on, se Venäjä siinä lauseessa on tässä abstraktio, sehän on mm. nimenomaan Putinin mm. tota, valta. Siitä hän on kiinnostunut, Kyllä. eikä niinkään Venäjän kansakunnan tulevaisuudesta. Tai siis sanotaan näin, häntä kiinnostaa se, mutta se on synonyyminen sille hänen visiolleen siitä, mitä se tulee olemaan tai mikä Kyllä. se pitäisi olla. Joo. Öm. Ja sitten toinen pointti, myös vähän pessimistinen pointti, mutta mut, mut näkemyksen tästä, että, että, kun paljon puhutaan siitä, että, että, tärkein asia, mitä tässä sodassa voi tapahtua Ukraina kannalta, on se, että Putin, tota, äh, so, tai siis Putin kartaan, tai Putinin valtakartaan mm. tulee jonkunnäköinen vallankumous sisäisesti. Ja varmasti osittain totta kyllä, mutta jos me katsotaan, että mikä on se Päämääräinen, tai pääasiallinen poliittinen oppositiovoima Venäjällä tällä hetkellä, niin ne ei ole liberaaleja demokraatteja, vaan He. ärmäisiä äärimmäisiä niin kuin hmm. siis me puhutaan, nyt mistään. Tämä on nyt se, että joku vihervassari kutsuu tota keskusta oikeistolaista äärioikeistolaiseksi, vaan siis me puhutaan ihan oikeasti hmm. niin kuin niin kuin radikaalista, mystisestä niin kuin äärioikeistolaisnationalismista, johon liittyy semmoisia uskonnollisiakin piirteitä. Hmm. Niin. Niin mitä sä ajattelet tästä, tästä mahdollisuudesta, että jos Putin, jos haita alkaa uimaan mm. Putinin ympärille ja viimein syö hänet ja sitten siellä nousee vastaan joku vielä radikaalimpikin heppu? No en mä oikein siihen, siihen usko, että tota sanotaan, että nämä niin ei niillä ole valtaa. Samalla mm. tavalla kuin Venäjällä valta, valta yleensä vaihtuu palatsivallankumouksella. Ei siellä kansauta valtaa. Lokakuun suurin vallankumous ei ollut mikään kansannousu. Se oli parin tuhannen Bolshevikin palatsivallankaappaus käytännössä. Ei sotilaatkaan yleensä ota valtaa. Ää, siinä maassa on niin tiukassa kont kontrollissa. Siellä palatsissa tapahtui keisarallisen aikana, neuvostoliiton aikana ihan sama juttu, sama juttu että, että tota, valta vaihtuu siellä Kremlissä – ja, ja tota, nämä nationalistit ei ole siellä Kremlissä. Siellä on Venäjän, Putinin lähipiirissä ehkä tusina ihmisiä, joista voi niin nousta se, nousta tai joiden, jo, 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 joiden sisältä nousee semmoinen klikki, joka nostaa jonkun sitten presidentiksi. Ja muutama vaihtoehto, siellä on niin kuin, no niin kuin Putinin luokan, äh, äh, Putin, Putinin luokan hörhöjä, hörhöjä kuin Patrusevi esimerkiksi, mm. mutta valtaosa on niin aika rationaalisia siinä mielessä, että ne eivät ole mitään demokraatteja niin missään nimessä haluaa minkälaista demokraattista valtaa Venäjälle, koska silloin heiltä menee mahdollisuus jatkaa sitä varastamista. Ne kaikki on multimiljonääriä, noin 10 miljoonaa varastettu omaisuus. Ei ne halua sitä menettää. Niin, missään nimessä demokratia ei tehdä. Mutta ne haluaa kuitenkin poistaa tästä tilanteesta, koska koska tämä sota syö nyt kaikki rahat ja, ja siinä on se vaara, että jos tämä sota jatkuu liian pitkään ja, ja kansan kuristaminen jatkuu tarpeeksi, tarpeeksi pitkään, niin sitten voidaan joutua ihan niin oikeasti lähteekin kaduille. Mm. Sitä kukaan ei halua. Ja ne haluavat sanktiosta eroon, koska, koska tota, se iskee heihin he, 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 he itseensä taloudellisesti. Ja jos ei mitään muuta, niin, niin vaimo valittaa, kun ei pääse Pariisiin soppailemaan enää ja, ja, ja asunnot on takavarikoitu, niin tämä on ihan Niin, ja sanktioista eroa. Ja, ja, helpoin ratkaisu siinä on tietenkin sitten syyttää Putinia koko revohkaista ja, ja, tehdä tota rauha tässä. Ei niitä kiinnosta imperiumin rakentaminen yhtä paljon kuin Putinia. Putinilla Ja on visio Venäjän imperiumin rakentamisesta, mutta ei ne kaverit ympärillä, niin pääosin ne ei, ei, niillä ole sellaista tahtotilanne. Ne haluaa olla tunkiolla Venäjällä. Venäjällä mm. on ihan tarpeeksi varastettavaa. Joo. Niin okei, joo. Toi on kyllä hyvä pointti toi, että se on ehkä myös vähän läntisin linssin katsottuna se, että jos mä arvioin, että mitä kansa haluaa Venäjällä, mm. se tuskin olema, tulee olemaan se niin kuin kantava ääni, joka määrittää sen, että minkälainen vallankumous siellä on. Pitää muistaa, että Venäjällä niin kuin sisäisen turvallisuuden joukot, jos kaikki poliisit, oman omone, omone, om, omone, turvapalvelut, turvapalvelut tota, vankilajärjestelmä, tota, porukat ja niin edespäin, niin ne on melkein kaksi kertaa isommat kuin asevoimat. Mm. joka kertoo sitä, että mikä toden uhka sille hallinnolle on. Se on totta kai oma kanssa. Mm tahtoo sanoa myös niin, että no niin tiukassa kurissa, ettei se nyt kauhean helposti mitään kansanosa tapahdu. Joku, joku, joku ryhmä, niin, niin, ei niillä ole saumaa. Jopa, jopa Prigotsin, joka nyt on yrittänyt nostaa omaa profiiliaan ja, ja, luoda itselleen jotain poliittista asemaa, niin ei, ei ne Wagnerin joukoilla niin lähdetä käymään sotaa niitä sisäisen turvallisuuden joukkoja ja, ja, asevoimia vastaan. Se on se klikki siellä Kremlissä, joka, joka johtaa tätä, tätä turvallisuusapparaattia. Mm. Niin niiden kesken se että tota, ne kortit ja Joo, niin kyllä. Sen voisi kyllä ehkä, se kuitenkin mietityttää, ja mä en siis tiedä, mitä konkreettisia johtopäätöksiä tästä voi vetää, mutta tota, ö, jos mietin vaan niin Venäjän pitkällä tähtäimellä, jos unohdetaan, unohdetaan, sota, nyt on ehkä vähän huono juttu, mutta siis ei voi unohtaa sota, mutta siis jos ajatellaan pidemmällä aikavälillä, niin moni on lähtenyt, moni liberaali venäläinen ei ole enää Venäjällä. Hmm sodan alettua. Ne on Israelissa tai Euroopassa mm. tai jossain missä tahansa, ehkä jopa Jenkeissä tai Asiassa tai jossain. Öö, ja, ja sinne jääneet ihmiset on kaiketin enimmäkseen, pieni pieni, pieni vähemmistö, just näitä ultranationalisteja tai ei edes välttämättä mikään mini-miniväestö, mutta kuitenkin muutama ehkä 10 prosenttia maksi ihmisistä, kans, kansasta niin tukee Putinia tai mm. haluaisi ehkä jopa, että putti menee vähän pidemmälle. Mutta sitten iso osa, ja tämä on se niinku ehkä käsittämättömin osa, ja tästä mä kuulin semmoisen journalistin niin kuin Owen Matthews, joka on asunut Venäjällä, itse asiassa nyt on viime mm. kuukausina niin käynyt siellä, mutta on tämmöinen siis niinku läntinen journalisti, niin on kertonut, että kun hän keskustelee sodasta siellä ihmisten kanssa baareissa, ravintoloissa, teattereissa, mm. siis Moskovassa, niin ei se ole, ole puheenaihe. Ei siitä puhuta. Siitä ehkä välillä mainitaan silleen, että joo, joo, mä tunsin yhden kaverin, joka lähti menemään Venäjältä, koska se vähän kuumotti mm. tätä sotatilannetta ja sitten vaihdetaan puheena, että mm. ei se edes ole mielessä. Toi on käsittämättömin asia, mitä mä oon. Joo, no, kun tässä, niin kuin, mä varmaan joskus aikaisemminkin tainnut tälläkin sanoa, että, että KGP-kenraali, totta kai eläkkeellä ei ollut monta pitkään, niin hän sanoi, että, että vaikka Putin on rakentanut tämän, tämän Turun rapparaatin, Mitta turvallisuusapparaatia. Jos miljoona ihmistä Moskovassa lähtee kadulle tai kymmenessä provinssipääkaupungissa, 100 000 kussakin, niitä järjestelmä kaatuu. Ongelmat ei lähde kadulle. Mm. Ei ole ketään, joka johtaa sitä hommaa. Kaikki oppositio on joku vankilasta tai karkotettu maasta. Kun pääosa ei kiinnosta. Ne, ne, ei uskalla, ne rangaistukset on niin kovia, kov, kovia, siinä maassa hallintoa vastaan lähtemisestä, että ne on mennyt täysin niin moodiin. Mm. aikana siellä niin kuin mentiin, tämä on tätä samaa skeidaa päivästä toiseen. Sitten tulee valtion propagandaa, tulee tuosta sisään, menee tuosta ulos, eikä aiheuta mitään mielenliikkeitä maailman mm. Ei nosta päätä, ettei sitä leikata pois. Yritetään vain selvitä tässä järjestelmässä ja unohtaa tämä kurjuus ja pärjätä niin hyvin kuin pärjätään. Niin, ja koska valtion propaganda on se, semmoista niin kuin yleensä jopa ö, itsensä kanssa ristiriitaista mm. semmoista, jotenkin hyvä signaloivaa proisointia, missä mm. puhutaan Yhdessä lausussa puhutaan siitä, että miten vaarallinen NATO hmm. tota, uhkaa Venäjää. Meidän pitää tehdä kaikki, mitä puolustaudutaan täältä versus se, että tämä NATO ei ole mitään, hmm. että ei täysin nolla. Tämmöistä, niin mikä sekoittaa normaalin ihmisen päähän, että mitä mun oikeasti pitäisi ajatella. Ja, hmm. ei, ei ole olemassa mitään totuutta, on vaan tätä proisointia, tätä moraalista hyvä signalointia ja hmm. proisointia, mitä mä saan valtiolta. Niin. Mä nyt vaan annan niiden. Niin. Pitää muistaa se, että, että siellä niinku ei ole mitään muuta vaihtoehtoa siis ihmisillä, kun ei, niillä ei ole mitään kuvaa demokraatiasta. Demokratiaa, on jotain kauhean härdellä, jolloin kaikki sitten oli huusia. Tarvitaan vahva johtaja. Venäjä on aina varmaan vaan vahva johtaja. Venäjä, Venäjä on Jumalan valitsema kansa, jolla no. on oikeus tehdä sitä sun, sitä sun tätä. Ei vaihtoehtoa. Ne ihmiset, jotka on nähnyt lännen, ymmärtää, että on olemassa parempiakin <laughs> keinoja, keinoja tota, tota, hallita kansaa ja, – ja antaa kansalle vapauksia, niin ne on pääosin lähtenyt maasta. Hmm. Tai, tai sitten tota, minä voin alistun siihen tilanteeseen, kun te, totean, että ei tässä ole keinoa mitään muuttaa. Ei, ei ne mummut ole Siperiassa, jotka kuvittelee, että asuu as, asu talossa, joka on kohta romahtama. Sillä on sulaa ja käy ulkovessassa ja kuvittelee siltä, että he paljon paremmin kuin Saksassa. Kun he ei ymmärrä mitään muuta kieltä kuin Venäjä ja katsoo vain Venäjän TVtä. Hmm. Ne ne purkat lähde valtaa horjuttamaan. Hmm. Ja, ja, ja tota, Moskovassa on kurja liian tiukka ja sama juttu, että ei sielläkään nyt pääosa ole valmiita ottamaan henkilökohtaista riskiä, kun ei usko, että se muuttuu mihinkään ja ei ole ymmärrystä, että mihin se muuttuisi, koska ajatus, että jos me nyt Putinista päästään eroon, niin se tulee toinen, toinen tyyppi tilalle eikä se ole yhtään sen parempi. Niin, ei välttämättä. Ja se on kyllä nerokasta välillä, kun katsoo mm. sitä, että miten se ö, propaganda venee. Vaikka mä en itse siis puhu Venäjää, mun pitää luottaa ihmisten tulkintoihin siitä, että minkälaista tämä propaganda on. Mutta siis, jos voisin niin, että tälle mummolle Siberiassa voi kertoa, että Saksassa on, mm. tota, on täys katastrofi päällä ja ihmiset kuolee, palelee kuoliaaksi mm. – ympäri Saksaa mm. ja se on kansallinen katastrofi. Sille voi kertoa sen, koska mm. hän on mitä hajua. Mutta mm. sitten venäjämielisille eurooppalaisille, jotka asuu esimerkiksi Saksassa, niin hän niille voi kertoa samaa mm. disinformaatiota, koska hän näkee, että hän tämä pidä paikkaansa mm. millään tavalla. Mutta heille pitäisi kohdentaa erilaista disinformaatiota. Joo, niille kertoo, että me ollaan, ollaan moraalisesti ylempiä ja parempia. Ja, mm. ja Venäjä on aina ollut suuria ja, ja bla bla bla. Eikö ne, on, ne on hyviä kohdentamaan sitä ja, Venäjän propagandassa normaalisti on niin kolme suuryleisöä. Se on se oma kansa, on se kohdemaa, mitä ollaan nyt valtaamassa tai jotta alistamassa, ja sitten on se muu, maa, muu maailma, jolle, jo, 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 se ja, sellaista saadaan eristettyä se kohdemaa. Ja sitten näiden maidenkin ja näiden ryhmien sisällä sit, sitä, räätälöidään aika taitavasti sitä viestiä, niin että se vahvistaa niiden, niiden tota, fobioita ja näkemyksiä. Hmm. No nyt on kevät tulossa ja Varmaan aika monta käänteen tekevää tapahtuma tänäkin vuonna tulee tapahtumaan, öö, niin voi ainakin, voisi ainakin olettaa. Ja se, se, mistä me tiedetään ehkä eniten, on niin kuin ison kuvan tapahtuma, on nyt nämä molemminpuoliset vastahyökkäykset tai puolustusasemien rakentamiset. Johonkin valmistaudutaan just nyt, niin kuin sanoit, tämä on vähän mm. tämmöinen niin suvantotilanne. Öö, vaikka tietysti Bahmutissa on ollut taisteluita ja mm. näin, mutta mitään niin kuin ison kuvan tapahtumaa ei ole vielä lähetty, mitään iso pyörää ei ole lähtenyt pyörimään. Mm. Niin, niin tota, mitä sä ajattelet Venäjän, nyt vaikka eka Venäjän mahdollisuuksista toteuttaa heidän oma suunnitelmansa, eli jatkaa tätä mobilisaatioa, ehkä tota, uusi mobilisaatioaalto mm. ja sitten no, vallata lisää maata, mitkä eväät heillä on? Joo, siis kyllä heillä jonkinlaista eväät on jonkinlaista eväätä lähinnä sen takia, että heillä on, Ukrainaisten, Ukrainaisten, arvioiden mukana on 300 000 sotilasta nyt on, on Venäjällä. Siellä on noin 150 000 näitä liikekannalla, reseläisiä Venäjällä, valko -Venäjällä koulutuksessa, eli sieltä saadaan sitä tykiruokaa tuupattua rintamalle. Heillä on kuitenkin tykistöä edelleen mittava määrä, ja muu tarvike, että tuotanto vielä jonkin verran tässä pyörii, niin että, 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 että sanotaan, sanotaan että, että, jos, jos he käy, rupeaa käyttämään a pontevasti enemmän kuin tällä hetkellä, niin vuoden loppuun mennessä niiltä loppuun ne kuulot. Mutta tällä nykyisellä kulutuksella ja sitä vähän, vähän nostamalla, voidaan, no, voidaan nostaa niin kuin, volyymiä merkittävästi kesään asti. Eli löytyy tykistöä. Pansseriasetta ei ole enää kauhean paljon, paljon ja se, se vanhenee koko ajan. Sitä mukaan kuusi, vaunua menetetään ja, ja mm. kykyä rakentaa uutta kalustoa, niin se on, se on rajallinen ja, ja monen muu kierristämään kanssa. Mutta kyllä, niin kuin, tämmöisen jalkaväki, tykistön tukemaan jalkaväkihyökkäykseen kyetään. Ja, ja sitä kun riittävästi heittää, niin kyllä sillä nyt saadaan alueita pikkuhiljaa valattua, mutta ei sillä, ei sillä niin kyetä tekemään niin Ukrainaa valtaa millään tavalla. Ei tällä, tuolla joukolla, tuolla porukalla, mikä, he on, mikä heillä on rivissä, ja he eivät pysty tekemään semmoisia satojen kilometrien syviä iskuja Ukraina selustaa ja suuria saarustastaisteluita tai muita vastaavia, joilla se asevoimat tuhottaisi ja lyötäisiin. siihen pysty. Ne pystyy pikkuhiljaa nikertämällä valtaamaan alueita. Siihen ne ehkä pystyy. Hmm. Pystyykö ottaa Donbassia? Mä en usko siihen. Tota, Ukraina on kuitenkin siellä vuosikausia kaivoinut moneen portaaseen lin, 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 ja, ja ukrainaisilla on kuitenkin, kuitenkin – tota, he, hekin ovat pyrkineet luomaan itselleen reservejä. Niillä on itse asiassa ne reservit paremmassa kunnossa, koska niillä on, ne, ne, on saanut sitä lännen, lännen apua, niin niillä on modernimpaa kalustoa. Ne saa, saa, sitä panssarikalustoa, niin kesän mennessä niillä on, niillä on niinku useita, useita prikaateja, brikaatteja, lukukäviä prikaateja. Että, Venäjä pystyy ehkä jonkin verran valtaan alueita takaisin, mutta hyvin suuri riski on, että Ukraina sitten pystyy kesällä, kesän, korvalla käksällä, takaisin. Ja yes. tämän, tässä on tämä että ei kummallakaan kuitenkaan välttämättä ole kykyä, niin kuin toista, tai Ukrainallakaan ole kykyä sitä Venäjää lyödä. Että, mm. että kesään mennessä nähdään, että, että, kuinka paljon on pystynyt niin kuin niitä, he on tietoisesti ottanut joukkoja sieltä linjasta irti ja, irti pyrkinyt luomaan, luomaan ne kuusia pre, prikaatia ja isompia reservejä operatiivisia reservejä, ja nyt jos on saa sitä länsikalustoa, kesän mennessä käyttöön, niin minkälaisen nyrkin ne saa aikaiseksi, minkälaisia vastaajakaikaisia ne pystyy. Ehkä ne ehkä hyvällä tuurilla aurinkoselän takana ja niin edespäin, ne pystyy ottamaan myös eteläisen rantamaan takaisin haltuun. Ehkä. Mutta tota, se on kova taistelu, koska ne, ne venäläiset on sinne kovasti linnoittanut ja ne vaikka osittain ne niin jotka taitavasti rakennettuja, mutta on ne kuitenkin esteitä. Ja, ja sinne, sinne, kun on riittävästi jaettu venäläisiä ja niin niillä on riittävästi tukea, niin ei se mikään mikä helppo beo niitä, mm. niitä läpäistä, ei ottaa haltuun. Ähm. Niin, kyllä. Näitä on ehkä myös paperilla vaikea etukäteen arvioida, mutta ehkä nyt kuitenkin kysyn tämän kysymyksen, joka saattaa olla mm. todella tyymä. Mutta tota, jos sä saisit itse suunnitella öö, sekä aseavun ja sekä sen, että miten hyökkäys, mm. tota, hyökkäys toteutettaisiin, niin olisiko millään tavalla mahdollista luoda olosuhteet sellaisiksi, että Ukrainalla olisi mahdollisuus lyödä vaikka tämän vuoden aikana? Ois, kyllä. Jos annetaan niille erityisesti pitkän vaikuttamiskykyä se pystyy vaikuttamaan 150-300 kilometriin. Ja, ja, ja tota, maalittamisen tuki, että ne pystyy niin kuin, löytämään ne maalit ja vaikuttaa niihin. Niin kyllä sillä pystytään lyömään, viemään Venäjältä edellytys tota, pitää halussa ja etläinen ranta jopa, jopa Donbassikin. Tota, kun sulla tuhotaan huolto, liikenteisolmukohdat kohdat pidetään tulen alla, johtaminen estetään. Niin, tota, ja selkeästi hyökätään riittävällä riittävällä megasotolla joukolla, mm. niin, niin kyllä ne alueet pystytään ottamaan haltuun. Ja sitten siihen liittyy se, että sitä ilmavoimaa, Ukrainan ilmavoimaa ilmatorjunta pystytään vastaan niin, että kiistetään Venäjän ilmavoimien toiminta täysin sillä alueella. Niin sen jälkeen se kyllä onnistuu. Ja se on luotavissa, jos löytyy vain tahtotila. Mm. Ja, ja kyllä materiaaleikin lännessä löytyy sen verran, että se onnistuu. Että totta kai tarkoittaa sitä, että läntisten asevoimien varastoja pitäisi tyhjentää, mutta sitä varten se siis oma sotateollisuus pitää saada liikkeelle, että sitä täydellisyyttä saataisiin sinne sitten. Pitää muistaa, että Venäjä on hakattu niin huono happeen, että ne ei viisi 5-10 vuotta ennen kun ne saa rakennettua armeensa uudestaan, että sinänsä, sinänsä niin olisi niin varaa vara ottaa se riski. Kyllä se on mahdollista. Ja tosiaan on sitten se, että melkein kuin eteläinen rantama on otettu haltuun ja, ja pitkän kattoman vaikuttamiskykyä, niin, niin tota, Kriminkin pitäminen menee hankalaksi. Mm. Se on kuitenkin käytännössä saari. Että jos katkaisee sitten Kertsinsalmen sillan, joka nyt on katki, joka ilmeisesti maaliskuussa on, Venäjä on sanonut, että ne saa maaliskuussa sen korjattua, mutta jos se pidetään koko ajan katki, mm. ja, ja, ainoa kulutukset on merikulutukset, ja, ja on taas sellaista vanhina, että pystyy kistämään myös mereltä vahventamisen, niin, niin se kypsyy sitten. Krimi on haastava maa kohdattaa haltuun. Se on niin maastollisesti haastava. Toisen aikana, nähtiin, miten, miten kovasti Saksasta joutui taistelemaan sen haltuun ottamiseen. Et ei se helppoa, mutta toisaalta jos sä pystyt saartamaan sen ja estämään sen huollon, täydentämisen, niin sillä käy ihan niin kuin Hersonissa. Mm. Venäläisillä oli parikymmentä sotilassa siellä Nibrojoen pohjoispuolella ja äh, on vaan pakko lähteä pois sen jälkeen, sen jälkeen, kun silloin tuli poikki ja, ja oltiin pari kuukautta ilman huoltoa. Mm. Tämä on vähän, vähän, riskikysymys ja mä yritän nyt olla vähän varovainen, mitä mä kysyn tämän, että mä Tuota, muotoilla tätä väärin, mutta kun me katsotaan sitä, että miten öö, eri Ukrainan kaupungeissa on reagoitu siihen, että Ukraina on tuota, pelastanut heidät Venäjän asevoimilta ja heidän kauheuksiltaan, mm. niin sehän on ollut täyttä siis ikuista iloa. Mm. Ei ole mitään epäilystä siitä, että mitä mieltä hän on siitä, että mm. ukrainalaiset sotilaat on siellä. Ja, tota, ja mä en väitä, että Krimi olisi erilainen tilanne, mutta mut, mut, mut onko riski, että se on? Koska 1800-luvulta asti siellä on ollut erilaista etnistä, etnistä mm. puhdistusta ja sitä on yritetty venäläistää satoja vuosia. Ja, ja se on monella tavalla ehkä venäläisin alue mm. Ukrainassa. Öö, nyt se on vuodesta 2014 ollut myös tämän modernin propagandan suoran vaikuttamisen alla ja mä tiedän, mitä kaikkeen on saattanut tehdä siellä nämä vuodet, niin onko riski, että siellä siis, vaikka olisi myös paikallisia, niin kuin suuri määrä paikallisia, mm. jotka ottaisi ukrainalaiset todella avosylin vastaan, niin että siellä kuitenkin saattaisi olla suurempi riski sille, että siellä on jotain paikallisia sissi, ryhmittymiä tai jotain tämmöisiä niin kuin paikallisia resistance forces, mm. jotka on Kyllä, se on, joo, suuri riski se on ehdottomasti kyllä siellä mm. sitä Venäjän eteläisessä rantamaalla. Sieltä vähemmistö on, on täysin naistettu ja e, Tota, lama, lama toimen, toimenpiteen, niin kyllä sillä aika paljon enemmän venäjän väestöä on varmasti kuin kuin muilla noilla alueilla. Että on siinä oma olemassa. Ja kyllähän tämä, kyllä niin kuin Ukrainakin on, on niin kuin, vaikka he on selkeästi sanonut, että, että takaisin. Mm. Tämä on tavoite. Tästä ei neuvotella. Ja kyllähän silloin, silloin ää, hyökkäyksen alussa, maalis ma maaliskuussakin, kun oli, oli käytiin, käytiin, vielä neuvotteluita Venäjän ja, ja tota, Ukrainan välillä, niin Ukraina esitti, että, että tota, vaatimuksena, että Venäjä vetäytyy vetäytyy noilta, noilta taakse posuken krimi, ja krimistä aloitetaan neuvotteluprosessi, 15 vuotta kestävä neuvotteluprosessi, mitä siellä tapahtuu. Eli ajatuksena on varmaankin se, että 15 vuoden sisällä niin Putin kuolee, ja hänen seuraansa kanssa voidaan sitten keskustella tästä asiasta, ja löytää, löytää, löytää joku ratkaisu. Että kyllä ainakin tietää, että miten herkkä paikka tämä on Venälä venäläisille, ja miten haastava on heille. Mm. Joo, sitten tulee kyllä, jos se jos jossain vaiheessa sota etenee siihen koitokseen, niin sitten keskustelut tulee kyllä olemaan mielenkiintoisia. Se on mm. aika, aika hankala tilanne monilta osin. Mm. Mutta joo, toivotaan parasta. Öm, toi, me vähän puhuttiin kyllä tuosta länsisä, läntisestä yhteisestä rintamasta tuossa alussa ja me keskityttiin jenkkeihin ja siis No, me saatiin sun näkemys siihen ja mm. se on varmaan ihan yleinen jär, niin kuin ihan, ihan hyvä näkemys, että ei olisi hyvä, jos joku Trump tai joku Orban-tyylinen, Trump-tyylinen poliitikko nousi siellä valtaan, joka haluaa eristää USA muusta maailmasta ja enää halua nähdä no, USA:n roolia tässä No joo, Trump olisi pahin, pahin mutta jopa, jopa, jopa joku vähän tolkuisempi republikaanikin, niin kyllä republikaanisen puolueen näkökanta on se, että, että, että ota, painopiste pitäisi mennä... Itää, Ante, Anteeksi, no heidän näkökulmastaan läntä. Eli Kiina on se suuri Kiita, uhka joo. uhka ja siihen pitäisi nyt satsata, satsata enemmän kuin tuota Ukrainaa. Mm. Mikä ei sinänsä ole ihan täysin tyhmä mielipide, mm. mutta siis se on, joo mä ymmärrän se, ne ongelmat siinä. Se on, siitä on iso kiista. Ja, ja koska Kiinakin on iso tekijä tulevaisuudessa, mutta ehkä enemmän taloudellisesti kuin, kun sotilaallisesti. Joo, sanois, heillä, on ihan, heillä on, ihan, selkeät tavoitteet siitä, että, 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 musta, ole, että 2030 mennessä Kiinan asevoimien pitää olla moderni kykenevä, äh, ky kykenevä asevoima, joka pystyy haastamaan Yhdysvallat ja 2049 Kiinan pitää olla kun Kiinan kansantasavallan satavuotisvaiva, niin Kiinan pitää olla globaali johtava valtio, niin taloudellisesti kuin sotilaallisesti. Hmm. kyllä ne aika, aika isolla satsauksella sitä sitä se voi kehittää. Ja, ja tota, tässä on niin se haaste, että äh, jälleen kerran, eihän, eihän mm. Kiinallakaan ole mitään niin järkeä aloittaa, aloittaa sotaa mm. Taiwanissa, koska se ei varmasti aiheuttaisi talous- ja pakotteita ja muita vastaavia. Kiinan talous nyt ei ole niin va va vakaalla pohjalla kuitenkaan, kuitenkaan ja monta muuta asiaa, minkä takia se on järkeä. Mutta sitä, tämä on musta, tämä diktaattoriongelma. ongelma ja että kun se se 20 vuotta vallassa näyttää olemaan se parasta ennen päivä. Sen jälkeen ne, niin kuin, ennen sitä ne on niin kuin nuoria nohevia ja, ja, ja tota, aika oveliakin. Mutta sitten sit, kun sä oot 20 vuotta kuunnellut sitä ylistystä, että, että sä tiedät kaiken tässä valtakunnassa, osaat paremmin kaiken, kaiken ja kaiken ja kaikki mitä sä teet on oikein, niin sitten ruvetaan, ruvetaan uskomaan siihen, siihen tarinaan, mitä Jees sinne ympärillä sanoo ja omaa propagandaan, niin sitten ruvetaan tekemään niitä irrotonaisia päätöksiä. Ihan niin kuin Muodham Gaddafi, ihan niin kuin Saddam, ihan niin kuin Putin on tehnyt. Ja katso, mitä Xi on tehnyt nyt, kun se viime puoluekokouksessa sementoi valtaansa, niin että hän on nyt on vallassa niin pitkään kuin hän haluaa. Hän on ympäröinyt itsensä täysin jesmiehillä. Siellä ei niin kauheasti ole niin vastaava, että ja yksikään niistä ei ymmärrä mitään taloudesta. Siinä on niin kuin luotu edellytykset, että, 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 että joidenkin vuosien kuluttua meillä on taas yksi diktaattori, joka on, niin kuin, on sitä mieltä, että tässä nyt on pantu aika paljon rahaa näihin asevoimiin ja me ollaan maailman parhaat, niin eiköhän tehdä, Otetaan toi taivaan niin, että heilahtaa. Hmm. Oli järkeä tai ei. Niin. Mm. On kyllä monta, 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 monta aika kireitä paikkaa maailmassa just nyt, öö, siis Ukraina lisäksi. Mm. Siis ja, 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 sen, ja, sen, takia tämä olisi niin... Sen takia tämä olisi niin tärkeää, että Venäjä pannaan nyt järjestykseen, Koska, koska se lähettää signaalin, signaalin että, että, tämä ei mene läpi. Että jos sä lähetät tämmöiseen hommaan, niin sä menetät valta, sun asevoimat tuhotaan ja, ja, ja tota sun talouskaan nyt ei ole kauhean, <laughs> kauhean tota, hyvässä kunnossa. Ja, ja tota, se on semmoinen signaali, että, että jopa siistä kuuntelis Kiinassa. Mm -hmm. Että kannattaako nyt lähteä tuonne, että, että saada, saada, saada samaa kyytiä sitten omaan suuntaan. Ja moni muu diktaattori ympäri maailmaa miettii, että ei, jos nyt ei kuitenkaan. Sitten jos, jos tästä niin pakotetaan Ukraina, Ukraina, todetaan, että onpas tämä nyt raskasta tämä so, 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 sodan tukeminen, että pakotetaan Ukraina neuvottelemaan. Ja se on selvää, että Putin ei vetäydy noilta valotuta alueelta. Se tarkoittaa sitä, että meillä on aselepo aselepolinja, jossa käytä suutta jäätynyttä konfliktia. Pitää nyt muistaa, että Putin kävi vuodesta 2014 vuoteen 2022 Donbassissa oli, oli tota, jäätynyt konflikti, mm. joka nyt ei ole niin kauhean jäätynyt, koska siellä koko ajan ammuskeltiin rajan, tota, rajan ylitte, ja pientä kahinaa oli. Eihän ei tunnu missään aloittaa uusi, uusilla linjoilla, jotka on hänelle edullisemmat. Ei se tunnu missään. Se olisi hänelle voitto. Ja, ja tota, osoittaisi No, tuommoista signaalia nyt ei vaan kannata, kannata niin lähettää, lähettää, ympäri maailmaa eri diktaattoreille, että joo, no, ottakaa valtaa vastaan, länsi jaksaa vuoden kattoista hommaa, sitten ellei hmm. Ei kannata lähettää, joo. Hmm. Kuinka tukeva tämä, tämä, rintama sun mielestä on? Siis liberaaleilla on aika iso vastuu kannettavana just nyt näinä aikoina. Hmm. Öö, Jokaisen liberaalin demokratian pitää myös miettiä sisäpoliittisesta stabiliteetista. Mm. Sehän on kaiken pohja, kaiken mm. perusta. Ja nyt just nyt näyttää aika hyvältä ja näyttää itse asiassa niin jopa yllättävänkin hyvältä, vaikka strategisista päätöksistä ei ole aina yhteneväistä yhteen, mm. mieltä. Mutta kuitenkin rintama jotenkin tuntuu aika tukevalta. No. Mutta ollaan puhuttu esimerkiksi, viime vuonna mä muistan, että puhuttiin Saksasta vähän, että kuinka katastrofaalinen päätös niiltä oli vuosikymmenien ajan äh, – kytkeytyä niin vahvasti venäläiseen energiaan, ja mm. että se olisi nyt vuonna 2022-2023 johtanut siihen, että he joutuu ajamaan teollisuuttaan alas. Mutta maakaasun hinta on, mm. nyt sä kiitos linkkasit sen Twitterissä, mä näin mm. se, että se on nyt niin kuin, mun mielestä viime vuonna sanottiin, että se ei laskisi alle 100 dollarin per megawattitunti ennen kuin 2025, mutta sehän on nyt jotain niin kuin 60-50 jotain no tässä on niin kuin lauha, lauha talvi ja sitten, sitten, taas markkinataloudessa, niin, niin. niin tota, firmat reagoivat aika yllättävän nopeasti. Ja tämä on niin jotain, mitä no. Putin ei pystynyt ymmärtämään. Että, että se on, niin markkina, se on niin lännen suurimpia voimia on se, että, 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 markkinat reagoivat tosi nopeasti, kun ne haistaa, että mmm, ollaan on rahaa tehtävissä. Kyllä. Ja tota, ja joten silleen, siltä osin näyttää hyvältä, mutta mikä sun kokonaiskuva tästä rintamasta tällä hetkellä on? Et onko sillä edellytyksiä py pysyä? Mitkä on sen pysymisen kulmakivet ja näetkö jotain riskejä? Koska Putinin märkä uni olisi että täällä alkaisi pulpahtelemaan orbaneita siellä sun täällä. Joo, no, niin, tuota, tällä hetkellä niin kesäkohti kesää kohti mennään, niin, niin kesän asti varmasti pysyy niin hyvin linjassa – ja jopa, jopa vahvennetaan Ukraina, Ukraina tukemista, koska, koska nämä energiahuolet tässä, tässä – häviää, mutta sitten tulee rupeaa tuonne näitä mustia pilviä, suurin piirtein se Yhdysvaltain vaalit, mm. miten, miten ne menee. Miten ne menee, että jos siellä tosiaan valta vaihtuu, niin, niin tota, on pikkusen, pikkusen kyseenalaista, että, että onko, onko Yhdysvalta enää yhtä vahvasti tukemassa Ukrainaan se Yhdysvaltain johtajuus tässä kuitenkin on taannut sen lännen yhteisen linjan. Ja, ja sitten miten nämä, siellä on paljon synkkiä talouspilviä, että toteutuu missä, missä vaiheessa, kuinka paljon. Että, et tota, totta kai jos talous rap, rupeaa sakkaamaan pahasti, pahasti Euroopassa, niin kyllä se vaikuttaa siihen, että kuinka paljon ollaan valmiita Ukrainan tukemiseen. Ja sehän, sehän takia, Ukraina niin paljon korostaa sitä, että sitä apua pitää saada nyt heti, mahdollisimman kaikki tänne nopeasti, koska ne tietää, että mitä pidemmältä tämä menee, niin ottaa, <coughs> sitä, sitä suurimmat riskit tässä on ja, ja avun avun vähenemisestä. Toisaalta samaan aikaan niin kuin sitä kykyä antaa sitä apua. Niin kuin sanottu, jenkit nostaa, ne on toista miljardia pelkästään sen tuotantokyvynsä kasvattamiseen ja ovat ilmoittaneet että ne kasvattaa merkittävästi ammustuotantoa ja ohjustuotantoa. Samaa moni muu läntinen tota teollisuus, teollisuuslaitos ja firma on ilmoittanut, että ne nostaa, nostaa kykyä merkittävästi. Ja et tota, niin kuin pitkällä juoksulla kyky tukea Ukrainaa on olemassa, jos se poliittinen tahto löytyy. Mutta siinä on, mitä riskejä on että tässä loppuvuodesta rupeaa tulemaan. Hmm. Kyllä. Ja siksi on hyvä, että ainakin Suomi on mukana aika vahvasti korkealla äänellä mukana siinä rintamassa korostamassa sitä, että tämä pitää loppu Ukrainan voittoa. Joo, ja sitten sit, sit, sit samalla, samalla kun tuota, tuetaan Ukrainaa, niin sitä pitäisi niin kuin nostaa se oma puolustuskyky pystyyn, koska niin kuin hmm. tämä, on, tämä, on, pitkän aikavälin ongelma. ei, ei, ei Venäjä ei Venäjä, niin ei Putin ole ainoa ongelma, Venäjän on ongelma. Koska Putin seuraaja on todennäköisesti ei ole mikään demokraatti ja haluaa sylellä länttä, koska Venäjä tulee säilymään autoritaarisena valtiona. Autor Autoritaariset valtiot tarvitsee aina vihollisen, koska millä muulla syyllä sä perustelet kansalaisille, kansalaisille että niiltä pitää vapaudet pois ja rahat menee kaikki armeijaan ja tähän sisäiseen turvallisuuteen, jos se ei ole uhkaa. Ja mikä se ulkoinen uhka voisi olla? Kiina. Mm. Ei, ei, ei voi sanoa Kiina uhaksi, koska muuten ne suuttuu. Stanivaltiot, no kaikki ymmärtää, että ei se ole mikään uhka. Länsi on se uhka. Ja länsi on uhka totta kai. Tämä läntinen ajattelutapa ja läntinen demokratia, mitä me yritetään viedä, niin se on se uhka. Niin ei, ei tämä, se asevoima, mikä nyt on menetetty Ukrainan äh, Ukraina taistelussa, niin se tullaan rakentamaan jollain aikataululla uusiksi. Uusiksi olisi sitten Putin tai Putinin seuraaja. Ja, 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 tämä ohko, niin meidän pitäisi lännessä nostaa se meidän on oma puolustuskyky uskottavalla niin, että, että se, se deterenssi, se, hyökkäyskynnys säilyy niin, että vaikka Venäjä, ja totta kai Venäjä rakenna samaa armeijaa, vaan se pyrkii rakentamaan paremman armeijan. Mm. että se paremmallakaan armeijalla niin ei ole mitään kykyä, että ne ymmärtää, että ei kannata lähteä yrittämään. Ja tässä niin kuin, pitäisi panna satsauksia kunnolla. Ja kyllähän tässä niin katsoo, että viimeisenä vuosineljänneksenä viime vuonna – Suomessa posvomat val valtionantaman valtion antaman turvin hankki 1,7 miljardilla lisää aseistusta ampumatarvikkeita. Mitä Ruotsi on tehnyt samaan aikaan? Mitä moni muu maa on tehnyt? Et siellä keskustellaan, keskustellaan mm. vielä, että, että, Saksa on todennut, että pistää 100 miljardia, mutta näyttää, että niillä on niin järkyttävä että se 100 miljardin käyttämiseen menee 200 vuotta tällä, tällä vauhdilla ja Käytössä mitään ei tapahdu. Meillä niinku lännessä voisi pikkusin ruveta tekemään hommia. Puolalaiset niin ja Bal- Baltit ne on niinku kuin, kum, kummo juttu, että nämä Venäjän rajamaat, ne, ne tekevät näitä hommia tosissaan. Mutta kaikki muut on vähän niin kuin, että, että tarvitsisi varmaan tehdä jotain. Hmm. Mutta niinku tuloksia ei vielä näe. Eli tota, Suomi on sun mielestä oikealla linjalla suurin piirtein. Mitä Suomi voisi tehdä? Mikä tämän kokonaiskuvan pitäisi olla Suomen puolustuksen kannalta? Nato nyt varmaan on yksi no, osa sitä, mutta. No kaksi asiaa. Kaksi tärkeintä asiaa. Nato. Sen nato jäsenyys pitäisi hoitaa. hoitaa ja, ja tota, toinen on sitten se, että, että, kun Natossa ollaan, niin ei ruveta olemaan niin elunkanat siellä, vaan vaikka Natossa ollaan, niin Suomea puolustaa suomalaiset edelleen. Se on meidän päähomma. Ja, ja tota, jotta se puolustus on mahdollista, niin se 2 prosenttia bruttokansantuotteesta, mikä on se Naton vaatimus, niin se kannattaisi pitää ottaa selkeä linjaus siitä, että, että, tästä eteenpäin me satsataan ton verran. Koska se antaisi niin puolustusvoimille mahdollisuuden pitkä tai pitkäjänteisesti suunnitella tätä. Puolustuksen kaikkein, kaikkein, pahinta on se, että jos ne budjetti menee ylös alas. että et sä et uskalla hankkia mitään, koska, koska vuoden kuluttua niin sulla ei olekaan rahaa enää ylläpitää sitä. sä oot Koneet, koneet happaneen happane halliin eikä ne ole käyttökunnossa sen takia, että ei ole varaa ylläpitää niitä. Eli pitäisi tasainen, tasainen pitkällä aikajänteellä tietty, tietty volyymi turvata, niin sillä se homma hoituu. Hmm. Ja, ja, nämä, nämä olisivat ne kaksi tärkeintä asiaa. Ja, ja pitää muistaa se, että onko 2 prosenttia paljon? Onko se kallis homma? No, 30 luvulla Suomi käytti 3-4 prosenttia bruttokansantuotteestaan puostukseen. Sitten jouduttiin yksin talvisodassa talv talv tappelemaan neuvostoliittoja vastaan ja nähtiin, kuinka huonossa sapessa oltiin, kuinka vaikeita se oli niin tota, siihen nähden 2 prosenttia ja sillä sanan uskottava puolustus, puolustusliiton jäsenenä, niin, niin se on aika halpa hinta. Ja sitten katsoo, mitä Ukrainassa tapahtuu. Mm. Et tällä hetkellä arvioidaan, että Valtterallaan 750 miljardia menee noiden sodan vahinkojen korvaamiseen ja sota on vielä pahasti kesken. Mm. Ni, niin kyllä se puolustuksen satsaminen on aina, aina huomattavasti halvempaa kuin se maan jälleenrakentaminen sen jälkeen, kun se on tuhottu sodassa. Hmm. tota, investointi kannattaisi varmaan tehdä. Niin, eli siis, mutta siis Suomen valtion menotkin on aika erilaisia 2020-luvulla, mutta toi edellyttää vaan – tai siis niin kuin tarkoittaa nimenomaan vaan sitä, että talouden terveys on erittäin tärkeä asia, Ehdottomasti, joo. Kyllä se, se taloutta, talous, sieltä se raha tulee. Mm. Ja, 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 tässä on niin kyse, että on niin kuin ta, tasapainottamista, että sinä siinä mielessä, että yksi – pitää puhua kokonaismaapuolustuksesta. Ei se, ei se Suomen puolustaminen ole pelkkää panssarivaunoja ja, ja tota lentokoneiden ostamista. Mm. Se on paljon muutakin se, että, että meidän, meidän tota tietoverkot on turvattu ja, ja, meidän kansalaiset ymmärtää, koulussa on saanut opettaa porukuilla, että ne on lukea mediaa niin, että ne ei lähde uskomaan kaiken maailman informaatio mitkä jotkut pahantahtoiset ihmiset tuolla levittelee, mm. Va niin edespäin. Ja se on, se on se yhteiskunnan resonanssi on paljon muutakin juttuja, ja se ei ole pelkästään sotilaiden, sotilaiden juttua. Mm. Toisaalta se, että, että kyllä se kaikkein tärkein asia on, että ihmisillä on jotain puolustamisen arvosta. Että no, diktatuurit on hyviä esimerkkejä siitä, että, että kun valtion var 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 varoista pääosa menee aseisiin, ja ihmiset elää kurjuudessa, niin sitten kun joudutaan sotaan, niin kuka nyt haluaa kuolla sitten, mulle ei ole mitään puolustettavaa, tämä maa on ihan skeidaa. Mm. Niin, ja senkin takia, niin, kyllä. <laughs> niin senkin takia on tärkeää, että – et se 2 prosenttia on niin kuin sanottu, mun meillä on siihen varaa ilman, että se syö liikaa meidän koulutusta tai meidän sosiaaliturvaa tai me, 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 meidän tota, terveydenhuoltoon. Huoltoon, koska, koska liikaa ei kannata niin kuin rahaa. Jotkut voisi sanoa, että joo, 5 prosenttia heti puolustukseen ei mun ole mitään järkeä, koska se syö niin paljon sitä meidän sitä rahaa ja sitä varaa, millä me pidetään niin kuin, tätä yhteiskuntaa sen arvoisena, että sitä kannattaa puolustaa. Se on niin tasapainon löytämistä. Kyllä, joo, samaa mieltä. Tuota, ähm... Vihan vielä vika kysymys tai vika teema, muutama minuutti. Olisi kiva vaan puhuttu Natosta sitten, mm. että missä se meidän jäsenyysprosessi tällä hetkellä menee. Se on tosi iso aihe. Mä en tiedä, eitäkö me kattavasti siitä puhumaan, mutta ö, jos mä, mä aloitan tällaisella kysymyksellä, kun nyt on vähän puhuttu siitä, että Suomen ja ö, mm. Ruotsin rintama on tätä tämä yhteinen tota, hakuprosessi ja niiden yhteisaikaisuus, että se ei enää oliskaan niin tärkeä elinehto sille jäsenyydelle, että voidaan kuvitella tilanne, missä Suomi menee NATOon ennen Venäjää. Ei siis, anteeksi, Ruotsia. <laughs> <laughs> jo, voidaan, no, tietysti voidaan tietysti. myös kuvitella se tilanne. <laughs> no. <laughs> niin tota, ähm, niin mun tuli vaan mieleen se, että millä tavalla Suomella edes käytännössä on tuohon mitään sananvaltaa, jos Ukrainan parlamentti tota, päättää ratifioida Suomen jäsenyyden ennen Ruotsin jäsenyyttä. Nyt siis Unkarin. Äh, myös Turkki. Joo, Oli, niin sä puhuit Ukrainasta. Sanoinko? Joo. Itse mun menee kyllä maat sekaisin tässä. <laughs> pitäisikö mä ottaa koko jakso uudestaan? <laughs> Joo okei, okay, okei. Okay. Nyt mä keskityn. Eli siis, eli, eli jos Turkin parlamentti tai Unkarin mm. parlamentti, ei Ukrainan, päättäisi huomenna ratifioida Suomen – jäsenyyshakemuksen, mutta ei Ruotsin, niin onko Suomella edes mitään sanavaltaa siihen? Voiko Suomi sanoa, että ei, älkää tehkö sitä, me halutaan vasta liittyä yhdessä Ruotsin kanssa jäsenenä? Eikö tämä ole nyt vähän niin kuin heidän käsissään? Ei, kyllä, me voidaan, koska sehän pitää kuitenkin, se, se, se niin Suomen pitää hyväksyä omassa poliittisessa prosessissaan, se, prosessissaan tämä jäsenyys. Okay, niin just. kyllä se voidaan panna pöydälle, että no, hieno homma, Kiitoksia ratifioinnista. Me nyt odotetaan, että tämä Ruotsin paperi tulee. Juuri, okei. Okay. Että et kyllä se on niinku meidän päätettävissä. Eli ratifioinnista ei sinänsä voi päättää, mutta siitä jäsenyydestä, siitä oman mm. puolen, että me lähdetään nyt. Meillä on kaikki allekirjoitukset meidän, joo. Tota, niin joo, semmoinen. Okei, okay, kyllä, kyllä. Öm, no, mitäs sä näet tämän tilanteen? Onko sulla mitään kokonaiskuvaa siitä? Tämä on vähän hankala kysymys, mutta. No, mä sanoisin, että ensinnäkin, et, tota, että meillä ei mitään kiirettä tässä vielä että Et, puhuu, mitä puhuu ja, ja, ja tota, nyt kannata niin lähteä jokaisen, jokaisen letkautuksen perään. Ää, meillä on aikaa tässä katsoa tämä tilanne. Se, se Turkin vaalit läpi, aina, aina sinne, sinne tota, NATO summittiin, joka on siinä heinä, heinäkuun alussa, kun nyt on Vilnassa, jos mä oikein, oikein muista, missä, niin kuin, mihin mennessä tämä asia pitäisi olla toivottavasti kunnossa. Et tota, katso Että ihan rauhassa, mihin tämä asia menee ja, ja, tota, ja, vaikka just tulee tämmöinen, tarjous, että, että tota, nyt tässä, nyt tässä tota, teidät voidaan ottaa sisään, mutta ruotsalaisia, se ei niin, ole, niin, niin, joo, katsotaan nyt tämä loppuun asti mm. prosessi. koska siinä on kuitenkin niin kuin Natolla on niin paljon pelissä, että, että tämä, molemmat maat sinne, sinne Mutta sitten jossain vaiheessa tietenkin sitä pitää ruveta katsomaan sitä, että mikä on se meidän kansallinen intressi. Kyllähän Tosiasia on se, että, että Suomi, Suomihan tässä paljon enemmän on uhatussa asemassa kuin Ruotsi. Ruotsi on siellä meidän, meidän ja Baltian selän takana. Ää. Venäjän kyky, kyky niin kuin, niin uhata Ruotsia Itämerellä niin on äärimmäisen marginaalinen. Varsinkin vaikka, vaikka Venäjä tässä sodan Ruotsille, jos se ei olisi Natossa, niin tuskin mä nyt Natossa sitä sivusta katsoisin, että joo, että ehkä vaan rauhassa. Niin. Ne, ne tota, siis ehdottomasti Suomen intresseissä, että me ollaan molemmat Natossa, Natossa, mutta sitten katsoo sitä, miten Ruotsi on toiminut viimeiset kymmenen vuotta. Niin, niin tota, Ruotsillahan oli kylmän sodan aikana. Ää, nyt on selkeästi tullut ilmi, että, että Ruotsilla on niinku politiikkaa siinä, että virallisesti oltiin puolettomia ja samaan aikaan, muun aika, muassa mm. Ulf Palme sanoi sotilaalle, että, että kiivetkää jenkkien syliin niin, kuin niin, niin, voitte olla. Ja varauduttiin siihen, että jos sota syttyy, niin jos Neuvostoliitto aloittaa suursodan Euroopassa, niin saadaan NATO-tueksi viime vuosina on tehnyt hyvin samanlaista politiikkaa, että kyllähän Ruotsi on tehnyt mittavia askelia siihen suuntaan, että, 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 NATO voi käyttää, käyttää heidän ilmatilaansa, heidän satamia, heidän maa-alueitaan. He on tehnyt sellaisia harjoituksia, mistä meillä kieltäydyttiin, yhteisharjoituksia amerikkalaisten strategisten pommittajien kanssa, mikä, mikä meillä todettiin, että me nyt ei ole Venäjää, niin meitä lähetä. lähetä. Niin tätä, on, tätä on tehty ja totta kai se olisi Ruotsin intressissä, koska he, heidän puolustuskykyisyys on laskettu niin alas kuin se on niin, niin kyllä ne tarvitsee jonkun puostumaan itteensä. Ja jos nyt olisi sellainen tilanne, että Suomi on Natossa, Ruotsi ei tule konflikti NATO ja Venäjän kanssa, ja niin mä olisin äärimmäisen hämmästynyt, jos NATO to Ruotsi totesi, että me ollaan tänne ei saa kukaan tulla. Niin. Ja kyllä ne tot... hyvin suurella todennäköisyydellä totesi, että joo, kun nämä on valmisteltu tai harjoiteltu, tervetuloa että tota, koska Ruotsi on niin meidän, meidän tota kansallisen huollon kannalta äärimmäisen tärkeä, me, me, ne itse, meidän läntisten meritiedon suojamisen kannalta, niin tota, ilman Ruotsia se on vaikeaa niitä suojata. Mm. Se on meille keskeinen, ke, keskeinen tekijä. Että tästä näkökulmasta, jos, jos tota näyttää siltä, että tästä nyt ei tule Ruotsia NATO ja Suodista mitään, niin kyllä nyt Suomen kannattaa se ottaa. Koska mm. toinen vaihtoehto, että No odotetaan niin kauan, että tämä tässä vaikka Erdogan vaihtuu ja, ja joidenkin vuosien kuluttua mennään. No kuka meistä tietää, mikä tilanne on kahden vuoden kuluttua? Mm. Yhdysvalloissa valta vaihtuu ja siellä, siellä kukaan ei tiedä, kuka silloin on president, presidenttä. Niin, tota, et, tota, ja nyt jos on tässä nähty viime vuosina, miten nopeasti nämä turvallisuuspuoltaiset tilanteet muuttuu. Mm. Niin tota, kyllä me jossain vaiheessa pitäisi käydä se keskustelu, että, että no kannattaako me jäädä tässä odottamaan – johonkin hämärään tulevaisuuteen, että tulee sopiva aika tapaistaan liittyä, vai liittytäänkö nyt, jos tämä on kerran mahdollista. Mm. Ja, ja, ei tehdä niin kuin ruotsalaiset, jotka, jotka tota, heitti jäsenyysanomuksen niin EU-hun meidän selän, selän, takana, vaan avoimesti käydään se keskustelu Ruotsalaisen kanssa. Mä olen ihan varma siitä, että jos meidän poliittinen johto on Ruotsin poliittisen johdon kanssa joskus ensi kesänä, jos niin hommat ei mene mihinkään, niin kyllä ruotsalaiset ymmärtää tämän tilanteen. että, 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 tota, että, että tässä ajetaan omia kansallisia intressejä ja me kuitenkin edelleenkin voidaan tehdä yhteistyötä. Ei se, että Suomi on Natossa, Ruotsi on Natossa, niin ei se estä meidän sotilaista yhteistyötä ja valmistelujen varautumista millään tavalla. Kyllä. sitten vaan avoimella korteilla pelata se asia, mutta jos sanottu, että tässä vaiheessa ei mitään kiirettä, ehdottomasti mennään yhdessä ja vaikka tarjostuisi, niin jätetään pöydälle, katsotaan, että mikä tämä homma menee, mutta sitten jossain vaiheessa niin, niin, kyllä että niin kuin tämän vuoden loppuun mennessä Suomen olisi, olisi syytä olla NATO-jäsenenä, koska me ei, niin kuin 2024 on aika, aika sumu, sumea sumu, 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 niin poliittiselta, taholta monessa maassa. Inon. Joo, ja musta on ihan käsittämätöntä jotenkin, että kuinka iso roolia, näin Kööpenhaminassa kaksi puolivuotta vuotta asuneena ihmisenä, niin se kuinka isoa roolia yksi ihminen on ottanut tässä Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyskeskustelussa, Rasmus Paludan. Mm muistan siis tämän hepun. Mä oon nähnyt hänet varmaan kaksi-kolme kolme kertaa ympäri mm. Kööpenhaminaa. Silloin samanlaisia mielenosoituksia. Ei ollut aina niin Koranin polttamisesta kyse, mutta jotain tämmöisiä niin vastaavanlaisia tempauksia. Ja hän on tämä oma poliittinen puolue, tämä Stram Kurs, Tanskassa, eli siis tiukka linja mm. on hänen poliittinen puolueen. Tuota, äh, siis ihan täysi niin täysperse tyyppi mm. äh, Mutta sitten hankala osa tulee siinä, että Kyllä mä täysin näen sen, että, että esimerkiksi Ruotsi ja Tanska ja molemmat pitää omaa ilmaisuvapauttaan yhtenä mm. perusoikeutena maassa. Mm. Ja se on niin kuin yksi määrittelevä tekijä heidän tota, maansa liberaalissa demokratiassa, josta haluaa pitää kiinni kynsinnänpäin. Se on niin kuin viimeisiä asioita, mistä haluaa päästä irti. No. Niin, niin, niin se, että joutuu sellaiseen tilanteeseen, missä on tää, missä Erdoganilla tavallaan on tämä vipu, mm. että hei, tarvitte mua mm. ja Ruotsin pitää sanoa, että että joo, me ei, tämä ei ollut meidän keksimä juttu ja vaikka meillä mm. oli poliiseja puolustamassa Paludanin tätä mielenosoitusta, mm. niin se on sen takia, että me ei, me ei puolustaa puolusta ja me puolustaa meidän oikeutta ilmaista mm. tota, mitä tahansa vapaasti, joo. more less, mitä tahansa vapaasti. Ja tota, niin kuinka sun mielestä paljon, miten Suomi olisi pitänyt reagoida tähän? Olisiko Suomi pitänyt tuomita vahvemmin tämä itse mielenosoitus tai puolustaa vahvemmin tätä ilmaisunvapauden vapauden oikeutta Ruotsissa ö, suhteessa näin. Tai olisiko Suomi pitänyt vähän vetäytyä, että me nyt ei keskustella tästä avoimesti. Meidän mielipiteillä ei ole niinkään väliä ja meillä on kuitenkin tärkeää NATO-jäsenyys ennen kaikkea. No, se on Ruotsin sisäinen asia, miten, hmm. miten se käsittelee, asiaa. Että ei välttämättä meidän paikka mennä neuvomaan niitä, että, että muuttakaa lakeena tai muuta vastaavaa. Että mun mielestä tämä Turkin vaatimuksia Suomellekin katsoa, niin, niin jota, voidaan ne asioista neuvotella, mutta jos ne rupeaa edellyttämään sitä, että meidän pitää ruveta muuttaa meidän sananvapauslakeen vaikka, että niin ei. Mm. Ei kannata lähteä siihen, siihen, siihen peliin, tai että, että pitää, pitäisi yrittää painostaa oikeuslaitosta karkottamaan Suomessa olevia ihmisiä takaisin Turkkiin. No ei. Mm. Ei meillä oikeuslaitoksen koskemattomuus, niin se on niin kuin pyhä asia. Mm. Ei, ei näistä voi antaa periksi. Äh, tota, sitten, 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 sitten niin kuin tosiaan mennään, mennään niin, niin pahasti perusasioihin, että, että antaa olla. Ja, ja kun mä toisaalta, tässä on vielä niin kuin, kun puhutaan tästä pelistä, niin mä uskon kuitenkin, että, että vaikka nyt erikana menisi sitten patajumia ja sanoisi, että että, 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 näitä maita ei oteta, Naton NATOon niin kauan kuin he on NATOssa, niin kyllä sitä on jo käyty keskustelua NATOnkin piirissä, että no, jos kaksi, kahdeksan muuta maata sitten antaa tuota, tuota, turvatakuut Suomelle ja Ruotsille. Niin. Että, tota, tämä on niin Naton, Naton kohtalukysymys, että mä, sen takia mä en niinku lähtisi tässä hötky, koska, koska se on niin Naton, jos, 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 Suomi ja Ruotsi on sellaisia maita, että niitä ei voida hyväksyä sen takia, että joku sanoo ei Natoon, niin se Nato rupeaa rakoimaan aika pahasti ja sen uskottavuus menee niin pahasti, että kyllä niin on pakko keksiä joku keino siinä, että minä taas asia pannaan kuntoon. Yes. Mutta tota, ei, ei tässä, ei tässä tosiaan nyt kannata, kannata, kannata tuota, Erdoganin kiukuttelun takia lähteä, lähteä pohtimaan meillä, että pitäisikö sanoa vaikka vapautta rajoittaa tai, tai tuota, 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 lakea muuttaa tai oikeusvaltio periaatteessa puuttua. Ei missään nimessä. Että, että se on etenkin ikävää, että meiltä löytyy ihmisiä, jotka on opportunisteja Suomestakin, mm. jotka pyrkii tekemään, pyrkii tekemään omaa politiikkaansa ja vahingoittamaan kansan pääosan tahtotilaa vaan omia etuja ajakseen aj aj ajakse, eikä hyödyntäkseen hyödyn, niin pe pe pelaten puutinin Putinin pussiin tämän, tällä toimella. Niin mutta tota, eletään vapaassa, maailmassa, vapa vapaassa maassa meillä saa olla on myös tyhmä. Juuri niin. Se no, on no, meidän no, no. heikko se vahvuus. Niin. Kyllä. Äh, kiitos sun korvaamattomista näkemyksistä ja kiitos taas, että saatiin haastella sua Joo, kiitos. kiitos. tosi paljon, että vierailit. Kiitti kaikki katselijat. Mä luin Tuomas sanoa sen tila kanavassa jakson alussa. <laughs> mä en tiedä, mitä mun, on, miten, mitä joka kerta, mutta muistakaa tilata kanava. Muistakaa arvostella tämä podi Spotifyssa ja muissa paikoissa. Muistakaa kommentoida, jos tämä jakso herätti teissä ajatuksia. Muistakaa tilata se kanava. Moi moi.